Tervetuloa uuden podcast-jakson pariin. Suba-kanava, jos tykkäät tästä jaksosta. Muista toki myöskin peukuttaa tätä videota ja laita notificationit päälle, jotta et missaa seuraavaa jaksoa ja kerro tästä kaverillesi. Sekä kannattaa käydä tsekkaamassa verkko-osoite testoriginal.com. Sieltä löytyy muita meikäläisen videoita, podcasteja sekä treeniohjelmia, valmennuksia, kehorakennuskouluja, kaikkeen treenaamiseen liittyvää, joten description boxissa on linkki testoriginal.comiin. Nähdään podcastin parissa. Okei, no niin, nyt meillä mistä te tiedätte, että onko mulla housut jalassa? Niin. Me tiedetään, siinä vaiheessa, kun Mika lähtee hakemaan toista kaljaa, se on unohtunut sen. Perse vaan vielä. Ai ai. Niin. Elikkä meillä on ollut tapana tässä aina, että kaikki on jollain tapaa vähän päihtyneet. Viimeksi Toni oli yskän lääkkeessä, Mika vetää kaljaa tuossa. Ja... joo. Tuomolla on muuten vaan lääkitys, aina niin hyvässä kunnossa. Vaan muuten, niin tuomolla on muuten vaan ihan vitun sekaisin. Mutta me ollaan nyt saatu tänne legendaarinen kehorakentaja Mika Nyyslä. Mä vähän pohjusta juttu. Hei, tehdäänpä semmoinen homma, että ennen kuin aloitetaan, kerron. Niin me vaihan tämän netin taas äkkiä tuosta. Toni jääty. Niin jääty. Meni ihan jäi. Kerro Toni. Jos mä tätä jotenkin järkevästi pitää. Tonilla on aina Tonilla on internet-ongelmia aina se selvisi niin vähän. Laskut on maksamatta. Eikö se asu niin siellä susirajan toisella puolella? Ei, se asuu Tampereella nykyään. Ai niin, joo. No eikö sekin ole susirajan toisella puolella? No on se vähän. No en mä tiedä. Mutta Tuomon kanssa me puhuttiin just viime lähetyksessä tosi paljon Mikasta, varmaan aikat 10-15 minuuttia kyllä. Puhuttiin Mikasta. Ja, mikä tässä just hauskaa on se, että Mika on aika legendaarinen. Mika oikeastaan aloitti ja näytti meille kaikille, että me kehorakentajat voidaan tehdä somea, gymlogit. Sehän oli niin kuin se ensimmäinen juttu, tiedätkö? Niin kuin, että oli... Sitten tuli Vatanen ja minä, Matiaks, että sun muuta, kun tulee, voi vittu, tää jengi haluaa katsoa näitä treenijuttuja tavallaan. Se, niin kuin, Mika aloitti tämän ja näytti hyvin mallia meille kaikille. Mika oli mulle, Mika oli mun ensimmäinen valmentaja, sitkin voidaan puhua vähän se jossain vaiheessa. Joo. Mutta Mika on niin, miksi Mika on mun mielestä tosi legendaarinen ja on myöskin se, että esimerkiksi mun tyttöystävä Melissa, kun mä tappasin hänet ja mä kerron, että mä oon kehorakentaja näin, niin hän ties vain yhden ainoan kehorakentajan. Suomesta se oli Mika Nyyssölä. Se on niin kuin, se oli niin kuin, no yleensä voisi kuvitella, että se olisi Markku Savolainen tai joku tällainen, mutta se oli niin kuin, että no mä tiedän niin, vaan Mika Nyyssölä. Se oli, niin, no Mentula. Bulli on kuitenkin TV-stä tuttu ja näin poispäin. Niin, se on ehkä, mutta... mä veikkaisin, että se on ehkä niin kuin yleisellä tasolla niin varmaan tunnetuin. On, jos ajattelee, että se on ollut Jutan kanssa noissa ohjelmissa mukana niin kuin sen osti hirveästi pitkän linjan. Kun niillä oli se... just nämä superdietit ja näin, niin siitä lähti koko homma lentoon silloin varmasti. Kyllä, kyllä. Mutta mitä Mika sulle nykyään kuuluu? Me ollaan vähän aikaa juteltu ja ekan mua kiinnostaisi tietää,
mitä on sun suunnitelmat? Mä tiedän sen, koska Pikkuli nyt laulaa, ja mä tiesin, että yhdessä vaiheessa Mika valmistautuu kisoihin, mihin sä et mennyt. Taisi tulla COVID-juttuja ja muita. Joo, se oli se pandemia ensimmäinen pandemiavuosi. Koska mä näin Mikan kerran, ja sen mä katsoin Mikaa. Mä näin sun tanktopis jossain, mä katsoin sillä, että ei vittu, se valmistautuu johonkin. Nyt näyttää siltä, että nyt Mika ei ole juomassa kaljaa. Sen näki silloin, mutta haluatko kertoa vähän, miten sulla on nyt niin kuin suunnitelmia, mitä sä teet, mitä Mikalle kuuluu? No siis aika lailla valmennuspainotteista se on nykypäivänä tämä touhu, että niin kuin, ei ole ehkä niinkään enää toi kisa kärpänen purru. Se oli se 2020 tosiaan alkuvuodesta, kun mä aloitin dietin ja ajattelin, että sinä vuonna olisi mennyt johonkin kansainvälisiin karsintakisoihin ja yrittänyt sit sitä kautta saada vielä sitä pro-korttia. Mutta sitten niin kun pandemiat 2 vuotta sotki kaiken. Kaikki kisathan peruttiin sinä vuonna. Et se vähän niin kun harmitti, kun mä olin ehtinyt olla vissiin 3 kuukautta dietinä, kun sitten se tavallaan se räjähti käsiin se pandemia ja kaikki venuet suljettiin siinä kohtaa. Et sen jälkeen sitten niin kun mä olin silleen, että no, tai hanskat tiskeet, ei tässä nyt ole mitään järkeä vetää rääkkidiettiä ja nähdä nälkää sit sen takia, että ei sit välttämättä mitään kisoja ole. Eikä sinä vuonna oikeastaan ollutkaan oikein mitään kisoja. Että se oli se epätietoisuus, joka sitten teki sen, että jätin sen kisahaaveen sit sinä vuonna. Eikä sit sen jälkeen nyt ole ollut mitään suurempia kipinöitä tässä itselläni. Eli urheilijakilpailuura on nyt vähän niin kuin jo vähän jätetty. Jätetään sinne vielä sellainen hajurako, että ehkä joskus Mika tekee kuin Masters Comebackin show jutun, guest posing tai jotain. Mastersi, Heinosen Tommi joskus aikanaan sanoi, että Mastersi on semmoinen sarja, että sinne menee vaan ne miehet, jotka ei enää koe pärjäävänsä yleisessä. Että jos mä menen, niin mä menen yleiseen kyllä. Mutta ehkä voisihan sitä ehkä joku SM-kisa ja käydä kiusaamassa noita nuorempia. Vaikea sanoa. Niin, eli siellä voi olla vielä sellainen hajurako. Me voidaan vielä... Mulla on ne Suomen posehousut vielä vuodelta 2015 tuolla kaapissa, että naftassa, että ei niitä ole vielä poltettu. Ne on vielä olemassa, että, ja toivottavasti mahtuu vielä jalkaan. Mutta sä valmennat nykyään. Onko se sitten enemmän niin kuin valmennat sä kisaajia, otat sä urheilijoita vaan salilla vastaan ja opetat? Joo, siis on mulla pari semmoista niin kuin ehkä kisaajaa ja sitten yksi semmoinen nuorempi kaveri, joka on ihan lupaava kaveri, joka todennäköisesti kisaa nyt syksyllä SLK:ssa, SKL:ssä, Suomen Keurankehitysliiton syksyn kisoissa. Ja ihan tavallisia ihmisiä. Mä tykkään treenauttaa ihan niin kuin, että mä en halua niin kuin kategorioitua semmoiseksi niin kuin eliittivalmentajaksi, joka ottaa valmennuksia ainoastaan jotain äärimmäisen lahjakkaita tyyppejä. Mä tykkään valmentaa ihan tavallisia ihmisiä, jotka pääsee sitten oikeille raiteille ja nauttimaan sitä treenaamista, pitämään hauskaa. Et mä oon ihan semmoinen... Se ei ole niin vakavaa. Tavallinen. Vakavaa tavallisten ihmisten. Mitä? Se ei ole niin vakavaa se tekeminen. Ja ei. Niin, ei. Siinä varmasti ja siis on asiakkaitakin enemmän. Niin, ihan totta. Joo, ja sitten mulla on tietysti tuo nettisivusto, nettikauppa, missä mä myyn sitten noita mun valmisohjelmia, että ne on ollut hirveän suosittuja, että mä oon vissiin joku yli 4000 ohjelmaa myynyt tässä viimeisen 4 vuoden. Se on helppoa rahaa, tai hyvää rahaa, se on tosi hyvää rahaa. Helppoa, kyllä se tietysti... Kyllä se vaatii paljon aikaa tehdä, mutta sitten kun se on tehty, niin se on niin hyvä tulo lähde. Niin, sitten se on sit tietysti, kun on niin kuin tietty oma metodiikka siellä taustalla ja näkemys, minkälaista se treenaaminen mun mielestä on parhaimmillaan, ja just nimenomaan puhtaan lihasmassan niin kuin kasvatuksen, lihaksen kasvatuksen niin kuin kannalta, että se pitää olla monipuolista ja mielekästä ja motivoivaa treenaamista. Et se on vähän niin kuin otettu tässä viimeisen 20 vuoden aikana, mitä mä nyt olen kisannut kehorakennuksessa, tai siis niin kuin aloitin 2003 kisaamaan, niin sieltä tavallaan tarttunut vuosien varrella kaikenlaisia niin kuin hyväksi havaittuja tapoja treenata ja treenikokonaisuuksia sitten rakentanut niistä kokemuksista. Joo.
Toi valmentamisessa haluan ihmiselle selventää, kun meistä puhutaan, että meitä on niin erilaisia. Me kaikki neljä jollain tapaa ohjataan tai valmentaa jotain yksilöitä. Mika oli mun ensimmäinen valmentaja ja Toni on myöskin auttanut mun viime kisapreppillä ja Tonilta mä aina kaivan tietoa, jos mua epäilyttää joku juttu tai mä tarvin lisää, niin Toni on aina se, kelle mä soitan tavallaan. Ja meitä on erilaisia. Mulla on semmoinen tosi mustavalkoinen tapa valmentaa ihmisiä. Toni on taas just semmoinen, joka ottaa niitä eliittiurheilijoita sinne. Ja esimerkiksi Mikassa on tosi hieno. Mä korjaan, että en ota eliittiurheilijoita, vaan otan kaikki, tätä kiinnostaa kilpaileminen. Niin, mutta siis tosi vakavia ihmisiä. Toni ei ota ihmistä, joka on joku 40-vuotias nainen, joka haluaa laihduttaa häitä varten välttämättä. Se ei en tiedä, että hyvin otan välillä. Okei, no mutta mihin mä olin tulossa tässä oli se, on se esimerkiksi, mitä Mika mulle opetti. Mä haluan tässä vielä kiittää Mikaa kerran siitä, että mä olin 19-vuotias jotain tällaista. Mä tiesin, että tämä on mun juttu. Mä halusin parhaimman mahdollisen valmentaja. Mika oli aina, joka oli esillä ja se oli just Mika oli voittanut Suomen mestaruudet, se oli ykkönen. Tietysti mä menen Mika luokkeen. Hattu niin vitun kourassa, mä muistan Mika sen ekan tapaamisen, kun sä tulet Meijersille ja sulla on niin kyrpä otassa, koska mä olin 19-18-vuotias, en mä osannut vittu kirjoittaa niin kuin aikuiselle ihmiselle tekstiviestejä. Ja mä olin varmaan ollut tosi, kuulostanut varmaan tosi hölmöltä mun esille tuonissa. Ja siinä mä oon tapaamassa tulos hattukouraksi kysyä, että sä valmentas mua. Mä muistan sen sun ilmeisen, että ei kuka vitu suippi täällä nyt on. Mutta sitten kun me juteltiin ja tälleen, niin se vaihtui se kemia. Mutta mä muistan, että sulla saattoi ehkä olla huono hetki siinä näin. Mutta se, mistä mä haluan tässä kiittää Mika, on se, että Mika ei opettanut mulle niin paljon, että tälleen se nyt treenaat. Me käytiin yhdessä salilla ja käytiin ohjelmia läpi ja metodeja läpi ja vaiheltiin paljon. Mutta se, missä Mika opetti mua, oli kaikki se salin ulkopuolella oleva juttu, mitä kehorakennus todellisuudessa on, se miten sä rytmität, se mitä sä ajattelet. Mikakin sanoi mulle, että sä meet sinne aamukardioon, niin laitat vaan niin kuin kuulokkeet päähän ja meditaatiotilaa ja ajattelet vaan, mitä sä haluat saavuttaa sen päivän aikana ja mietit, mitä sä preppaat sun ruuat ja mitä sä onnistut tämän päivän ravintosuunnitelman noudattamisessa. Ja ihan kaikkea tällaista. Me käytiin Mikan kanssa läpi poserauksesta ja lavakäyttäytymisestä, ihan kaikki asiat läpi. Just semmoisia asioita, mitä ihmiset ei välttämättä osaa ja odottaisikaan valmennuksessa saavan. Niin Mika sanoi, mä näen susta jo, Timo. Sä osaat hyvin treenata, voidaan käydä vähän reenaamassa, mutta sä opetit mulle dieettaamisesta, kurinalaisuudesta ja intohimosta ja esiintymisestä. Niin kuin se kaikki se kauneus tavallaan keurakennuksessa, mitä normaali ihminen ei näe. Normaali ihminen, mitä sä kuvittelet, keurakenttä tekee. Ne syö paljon kanaa riisiin, ne nostaa painon ylös ja laskee sen alas. Niin kuin, niille se on niin kuin pelkistetty, mutta Mika näytti mulle tavallaan sen kehorakennuksen kauneuden. Sitten oikeastaan mä niinku rakastun oikeastaan niinku kilpakehorakennukseen, poseerausesitysten katsomiseen ja sen estetiikkaan, niihin transitioihin ja kaikkeen. Eli Mika opetti mulle tosi nuorella iällä tämän puolen ja siitä mä oon tosi kiitollinen, koska tämä puoli tosi monelta ihmiseltä on ihan niinku täysin unholassa. Ne ei tiedä tai käsitä koko asiaa. Joo, ja jos lisään vielä tohon, että myös se, että sä olit hemmetin, mä muistan hyvin, että sä olit hyvin pedantti siinä, että sä noudatit tosi tarkkaan niitä ohjeita. Ja sehän oli aika rankka se dietti. Mä muistan sen, että se vaikutti niin kuin, että sulla oli vissiin parisuhteidenkin kanssa silloin ongelmia sitten se koko, eikö se nyt vähän niin kuin jäänyt. Tai siis mä muistan, että se koko hommahan jäi. Okei, eli meillä kaatui lähetys, mutta Mika oli kertomassa, ja tämä on hauska juttu, koska mä en ole ikinä kertonut tätä tarinaa kenelle. Mä en ehkä ole kehannut. Niin. Ei tässä ole mitään hävettävää. Siis se, että meidän koko ideahan oli siinä, että sä meet noviisikisoihin kisaamaan. Oliko se nyt vuosi 2002? Mun piti mennä nuorten kehorakennukseen. Ja nuorten kehorakennus lopetettiin, just kun me aloitettiin. Koska sä olit tosi nuori ja siis, siinäkin oli siis rajana, oliko se nyt 23 vuotta vai 21 vuotta? 21, mutta joo, mä olin nuori siihenkin vielä. Kyllä. Ja sit just sinä vuonna kävi niin hassusti, että se nuorten sarja lopetettiin. Kyllä. En tiedä, mistä ja sit mun piti mennä mutta avoimeen Suomen mestaruuskisoihin. Ja se, mä muistan, se pisti sun pasmat vähän sekaisin, että sit sä rupesit niinku pohtimaan, että pärjääkö mä siellä, että voi hitsi, että siellä on niin kokeneita, vuosia treenanneet, vuosia kisanneet tyyppejä vastassa, niin mä muistan sen hyvin, että se vähän niin kuin sotki koko pakan sulla. Ja tuota, niin, se sitten niin kuin
Mutta tiedätkö, mitä sä Mika sanoit mulle ja miksi, tää on, miksi niin. Mä kiitän sua ja miksi tämä oli niin hieno juttu? Oli se, että sä sanoit mulle näin, ja tämä on, minkä filosofian mukaan mä nykyäänkin teen. Sä sanoit mulle tälleen. Mä muista ihan sanasta sanaa, mutta mä oon sanonut tätä tosi useasti sen jälkeen. Tää, mä oon ihan kylmissä väreissä. Mulla on ihan kylmät väreet, kun mä mietin tätä. Sanoit mulle tälleen, kun mä sanoin, että mä en pärjää siellä. Ne on 40, mä oon 20. Ei tässä mitään järkeä. Sanoit, että Timo, sä et ole menossa kehorakennuskilpailuun. Sä menet kehorakennusesiintymässä. It's not a bodybuilding contest, it's a bodybuilding show. Mene esiintymään, mene näyttämään niille ihmisille, mitä sä olet luonut. Tehdään niin hieno fysiikka, että sä oot ylpeä siitä, sä et malta mennä lavalle ihmisten eteen, ja kattokaa mitä mä oon tehnyt. Mä heitän tämmöisiä poseerauksia, mä saan tehdä tämmöisiä liikkeitä, mä saan tuoda mun kehon esiin. Mä oon tehnyt paljon töitä, omistautunut tälle muutamat vuodet. Mä oon uhrannut arkeni ja kaikkeni tälle, ja tässä on se lopputulos. Me esiintymään sinne, oo ylpeä siitä. Ja tää oli se mentaliteetti, millä mä sain niin kuin, että wow, että Mika sanoi mulle tämmöisiä asioita, ja sit mulla alkoi tulee se, että mä aloin katsoa Lila Braden poseerausvideota, ja aloin niin kuin ymmärtää tämän, ja tää oli se, missä, niin kuin, että, koska jos tätä ei olisi välttämättä tapahtunut, mun ajatusmalli koko kehorakennuskohtaa voisi olla ihan täysin erilainen. Totta, joo, ja siis ajatuksena siis oli se, että tiedostettiin tietenkin, että sulla ei ollut hirveän montaa vuotta vielä taustaa, vaikka sulla olikin niin kuin hyvin tullut lihasmassa jo niinä muutamina vuosina, kun sä olit treenannut. Että se tietysti niin kuin realiteetithän piti niin kuin tiedostaa siinä, että nyt jos niin kuin sarja vaihtuu junioreista nuorista niin yleiseen, niin totta kai vastus kovenee. Että sitten se olisi ollut niin kuin samalla viivalla niiden nuorten kanssa, mutta nyt se tietysti se, että monien vuosien niin kuin kokemukset ja kisakokemukset niin oli siinä vastassa, että se tietysti, että turha lähtee niin kuin kertomaan jotain fantasioita, että kyllä sä voitat, vaan että ehkä enemmänkin realistisesti, että lähdetään kokemuksia hakemaan sieltä ja lähdetään sitä kisakokemusta hakemaan sieltä enemmänkin, että mä yritin tietysti kannustaa, että sä olis mennyt niihin kisoihin, mutta sitten se kuitenkin sen ihan viime metreillä, niin sä päätit, että sä et mene. 5-6 viikkoa oli kisoihin ja joo. Mä en enää, mulle ei pää kestänyt. Ei joo, vaan mä kestänyt. Muistan. Siis se, mä aloin syömään noin. Joo, siis mä aloin syömään ja mä vaan mietin, että miksi mä syön, miksi mä lopetan syömistä. Että se meni yli. Ja sitten löytyi raja. Ja mä olin niin kuin, wow, tuossa on raja vastassa. Niin kuin, et mä luulin, että, tiedätkö, mä muistan, että Mika, kun mä näin sun kanssa ekan kerran, mä sanoin, että mä oon valmis syömään vaikka kiviä. Ja sä sanoit, mä muistan sit tuon. Ja sä muistat mua. Sitten, no, haluatko vaihtaa kiviin tuon sun ruokavalion vai? mä henkseleitä paukuttain lähin, mä annoin kaikkeni. Raja löytyy, joka oli ihan hieno juttu. Joskus pitää saada turpaa, tiedätkö, että sä ymmärrät, että sä et ole kuolematon, voittamaton. Kyllä, ja se oli tosi hyvä kokemus, että vaikka se oli niin kuin, itsetutkiskelua varmasti vaatii. Ja just se, että, siinä ehkä just tullaankin sit siihen ajatukseen, että onko niin kuin kisaaminen noin nuorena niin välttämättä se oikea juttu. Et niin kuin, koska jos me halutaan olla niin kuin änkyräkireitä siellä lavalle, niin se vaatii kyllä ihan hirveästi kärsimystä ja nälän sietoa. Ja siis se ei ole sitä, että sulla on niin kuin iltapäivällä nälkä, vaan se, että se nälkä on läsnä koko ajan. Että sulla on niin kuin aivan niin kuin fyysisesti ja henkisesti vaikea olla sen nälän kanssa. Ja se on ihan ymmärrettävää, että kaikkien pää ei kestä sitä. Koska sit, toisaalta sit, jos ajatellaan siis sitä, että sit siellä lavalle menee joku kaveri ja sanoo, että tämä oli ihan mukava tämä dietti, niin sellainen kisaaja tuskin on siinä niin kuin änkyräkireydessä. Että se on yleensä vähän niin kuin 5-8 viikkoa vajaita, mitä näkee hirveän usein tuolla lavalla. Tottakin niin kuin se nälän tunne, se ei ole niin kuin edes paha, vaikka se olisi koko päivän, mutta sitten kun sulla on niin heikko olo, että sit jaksa puhua tai edes kuunnella ketään. Kyllä. Siinä niinku, mennään ihan zonkaan. Niin, että se on jo seuraavassa väärin semmoinen. Niinku, kyllä. Tavalla, että sitä ihmisiä, nälkä ja nälän tunne ei ole enää ongelma. Vähän koneeseen kaloreita, niin sitten taas niinku jaksaa kuunnella, ja kun sä oot vähän lisää, niin jaksaa jopa jutella. Kyllä. Sitten sitä yleensä purkaa niin, huono olo sitten kumppaniin, niin kuin tuo nyt mulle sen ruoka. Hei, voitko tuoda mulle, niin kuin, että sit kun sä oot niin väsynyt ja sit sä et jaksa toista, niin sanot sen kerran. Ja varmasti siihen sävyyn, että se tapahtuu, tiedät sä. Niin sit ainakin mulla välillä on semmoista. Mä niin sitä, että ei silloin jaksa puhua tuotakaan.
Ei sulla se jaksa ketään komennella tai käskyttää tuomaan ruokaa. Joo, mä muistan hyvin mun ensimmäisen kisadietin, joka oli periaatteessa se kaikista hankalin ja vaikein. Niin mä muistan, kun mä Höysen Akin kanssa suunniteltiin maaliskuussa 2003, että lähdetään kisaamaan syksyn kisoihin. Ja Aki sanoi, että se on sitten aika rankka se dietti, että oot sä valmis siihen. Mä sanoin, että totta kai, että kyllähän nyt nälkää pystyn sietämään. Se oli ihan käsittämätöntä, kun mulla ei ollut mitään aikaisempaa kokemusta mistään oikeista kisadieteistä. Ja sitten siihen lähti niin kuin vähän silleen takki auki, että kyllä tällaisen pystyn vetämään koska tahansa. Ja sitten se oli ihan hirveetä, että muistan vähän reilu kuukausi ennen kisoja, niin paino ei tahtunut millään pudota. Niin me pudotettiin kaloreita 1200. Ja mä vedin kuutena päivänä viikossa 2,5 tunnin aerobista. Et se oli joko lenkki tuolla ulkona tai sitten tuossa juoksumatolla kovaa vauhtia. Ja Akin auktoriteetti oli kyllä, se oli niin jotenkin pelottava ja vaarallinen. Että siinä ei ollut puolittaista sanaa niin kuin voinut sanoa. Että se oli vähän semmoinen, että pelon sekaisin tunteen veti sen dietin sitten loppujen lopuksi läpi. Kyllä mä mun noissa kirjoissakin olen kirjoittanut siitä, että miten se nälkä ja miten se niin kuin hiipii tuonne alitajuntaan, että siinä jopa tulee niitä semmoisia bulimian oireita, mitä itsellä tuli, että mä olin silloin R-kioskilla töissä, niin mä saatoin semmoisia ilmaispatukoita, mitä me jaettiin siellä kiskalla, niin mä olin siellä takahuoneessa, söin sen riisin ja kanan, ja sitten houkuttelin ne patukat siinä vieressä, siinä takahuoneessa, niin mä saatoin syödä 11 suklaapatukkaa. Ja sitten kun se nälkä tavallaan niin kuin hävisi ja se tieto meni aivoihin, että nyt sä oot syönyt oikeasti niin kuin ohi ihan hirveästi, niin mä menin vessaan ja oksensin. Mä työnsin sormet kurkkuun ja oksensin sen suklaan pois. Ja sitten kun rupesi riisi ja kanaa tulee, niin mä tiesin, että mä oon sen suklaan pääasiallisesti sitten oksentanut pois ja lopetin sen oksentamisen. Että se oireili tosi pahasti mulla. Tämä dietti silloin, että tuli sitä ohisyömistä ja oksentelua sitten sen jälkeen. Että mä voin vaan kuvitella, miten noi naiset, esimerkiksi fitnesspuolella, niin tytöt, niin miten rankkaa se on, kun ajattelee, että naisilla kuitenkin on kuukautiset ja hormonaalinen toiminta erilainen kuin miehillä, niin miten rankkaa se voi olla naisilla ja miten pahasti siinä sitten saattaa syntyä niin kuin syömishäiriöitä. Niin onhan miehen keho on vähemmän rasvaisempi yleensä, ja sitten meillä on se isompi lihasmassa ja metabolinen anabolia siellä mukana, joka auttaa meitä varmaan vähän ehkä pikkusen siinä, jos puhutaan äärimmäisestä kirjaudesta, niin kuin Hanna Skyttä kirjaudesta. Niinpä. Hannalla on se etu, että se tietysti, että se Aki hänen miehensä valmentaa, ja sitten Hannalla on kyllä, niin kuin, siis se on niin luunkova asenne siihen, että se osaa, sillä on varmaan enemmänkin ongelma, ettei se syö riittävästi kuin että se söisi vähän. Et silloin niin kuin, ihan luonnostaan se rasvasetpointti niin varmaan jossain 4-5% kohdalla. Mutta kyllä sitä nähdään tuolla mimmien puolella paljon, varsinkin niin kuin, tiedättekö, tuolla bikinipuolella, missä nyt ei välttämättä edes olla niin kuin älyttömän kireessä kunnossa, mutta sitten ollaan kuitenkin, koska se lihasmassa on kuitenkin loppuunsa hyvin pieni, niin jouduttu menemään niin pieniin kaloreihin, että päästään jonkinnäköiseen kuntoon, niin hirmu usein vaan näkee sitä, että siitä emme kuin kuukausi, 2 kuukautta niistä kisoista, niin sitten fitnessurheilija onkin jo sitten niin kuin vähän toisella puolella rasvaprosenttia, missä ei niin kuin oikeasti pitäisi olla. Eli tulee just sitä äärimmäistä niin kuin jojoilua siinä ja pasmat on aivan sekaisin, että sille on niin kuin, sitä saa välillä tuolla salillakin kauhulla niin kuin katsoa, että niin kun sivusta näkee ja tietää asiaa, että nyt ei mene niin kuin hyvin, mutta sitten se sama homma toistuu kerta toisensa perään. Hei, tästä on pakko sanoa, muistaako Mika, mutta me oltiin siinä mun ekan dietin ihan loppuvaiheessa, ja mulla oli kroppa jo niin kuin mennyt ihan, että mulla yöunet oli mennyt vituiksi, että oli jo niin kuin, että kroppa alkaa sammumisen merkkejä. Mika oli tässä vaiheessa, että okei Timo, että me tätä kutsutaan niin kuin ensiavuksi, niin kuin semmoinen vähän tiedätkö, niin kuin, että me yritetään nyt shokkikäynnistää sun kroppaa. Sitten sanot mulle aikajanan, olisiko se ollut 18 tuntia tai jotain, että 18 tuntia tuona päivänä, ettei mitään muuta kuin syöt niin paljon hiilaria, ja niin paljon hiilaria kuin vaan ikinä pystyt, vältät proteiinia ja vältät rasvaa, sitä tulee vaan niin paljon kuin tulee.
Ja saat syödä ihan mitä vaan. Jos sä tekee meille karkkia, niin syöt karkkia, niin ihan mitä vaan. Kuhan sitä tulee niin paljon, että sulla vaan vuotaa kroppa hikeä ja puskee niin lämpöä. Niin me tehtiin tällainen. Mä en ole ikinä eläissäni syönyt niin paljon kuin sinä päivänä. En ikinä. Se, ei kun siis, mä söin, ja tätä ei kukaan varmaan usko, mutta mä olin 80-85 kiloinen, mä söin 3 kiloa hiilaria. Okei, okay, ihan täysin mahdollista. Siis, kerro se tota, sit 4,5, niin saadaan ne kalorimäärät siihen, plus kaikki niin, proskut ja muut. Ja proskut ja rasvat, niin siis mulla nousi 10 kiloa tai jotain paino siinä, mutta se valu kyllä, se valu tosi nopea. Joo, mutta siis se valu siis niin kuin ihan supernopeasti. Kyllä se niin kuin tapahtui paljon, ehkä se ainevarta lähti hetkeksi aikaa käyntiin. Se lopputulos oli se, että mä en vaan voinut käsittää paljon, mä sitä söin. Ja, nälkätilat, leptiinitasot heitti ihan mihin sattui. Ja sen tapahtui paljon asioita kehossa, kyllä. Varmaan hyviä ja huonoja, mutta se oli semmoinen, että hei, meillä ei hirveästi enää niin ässiä hihassa, nyt täytyy tehdä tämmöinen. Ja se oli ihan mielenkiintoinen. Mutta se toimi. Me saatiin se ainevainolta käyntiin taas, ja sitten pystyi vetämään viikon. Joo, ja yleensä siihen on semmoinen pieni nyrkkisääntö, että jos ajatellaan, että sulla on lauantai se tankkauspäivä, niin lauantai aamuna sä otat painon, ja sitten sä syöt sen päivän. Saattaa joskus jopa olla 2 päivää syödään ja tankataan. Mutta seuraavan viikon lauantaina, samana aamuna, kun sä käyt puntarilla, niin sun periaatteessa pitäisi olla paino alempana kuin silloin tankkausaamuna, kun sä oot ottanut sen painon. Ja mun mielestä se saattoi olla, mä en muista enää, tästä on niin monta vuotta, yli 10 vuotta aikaa, mutta kyllä se tehos, että kyllä sun paino lähti putoamaan sitten siitä. Joo, ja se antoi mulle pari-kolme viikkoa semmoista niin kuin energiajaksamista. Totta kai, joo. Ja siis eihän se kaikki hiilaria ime, kyllähän se tulee sitten. Niin ei, se on ripulina, se tuli kyllä nopeasti sieltä pihalle. Ehkä se on enemmänkin semmoinen henkinen palkinto, minkä voi antaa joo itselleen, tai mitä valmentaja antaa niin kuin kisaavalle valmennettavalle. Joo, se oli viikon vai kahden päässä laitettiin se päivä, ja mä varasin joo leffoja ja mä valmistelin kaiken. Mä ilmoitin töihin, että mä otan tosta 2 päivää vapaata. Ja mä vaan nukuin, söin ja katoin leffoja, poltin paukut. Hei, mun on pakko kysyä, kun kaikki ollaan tässä kisattu, toiset vähän enemmän ja toiset vähemmän, mutta kun on ollut näitä tankkauspäiviä kullakin meistä, niin osaako Toni tai Tuomo sanoa, että mitkä on ollut ne kreisimmät tankkauspäivät, että mitä te olette syöneet? Onko jotain hulluja juttuja? Mulla ne on ollut hyvin niinku kontrolloituja. Ne on niinku perustunut aina, että siellä on ollut hyvin tarkat määrät, että tavallaan vapaasti en ole tankannut, mutta ainut mitä on, niin on syönyt sitten kisojen jälkeen kyllä itteni melkein sairaalaan joskus. Mitä sä oot syönyt? Kerro jotain. Haluatte kuulla koko epistolan 2013 ensimmäisen kisan jälkeen. Ne on aina tapahtunut ekojen kisojen jälkeen. Aina se lähtee ekat kisat. Kukaan ei ikinä varota näistä, tiedätkö? Että nämä on ihan hyviä jengiä, jotka on mennyt kisaamaan ja kuuntelee näitä. Niin no, tätä on se eka kerta kisaaminen useasti. Puuki valmenti silloin ja niin sanoisit, että no nyt saa sitten syyä. Ja, no sittenhän oli varattu, kuule, oli äitiltä tilattu, niin oli tilattu korvapuusta ja niitä oli oikeasti 10 litran sankko. Ei ole tosta. Ja ne oli siellä Jyväskylässä mukana. Ne korvapuustit. Jyväskylässä oli SM:ssä ja karsinnassa. Sitten siellä oli semmoinen iso pelti, tiedätkö, semmoista porkkanapiirasta. Eikä. Niin, nämä oli tämmöistä, mitä niinku vedettiin sitten niinku silloin tällöin sen kisan jälkeen. Ja, no, kisan jälkeen nyt siinä meni sitä porkkanapiirakkaa ja sitä kaiken maailman korvapuustia jonkun verran. Ja, no, ensimmäinen stoppi oli joku pizzeria, missä vedettiin perhepizzat jälkiruokineen. Come on, Toni. Ja sen jälkeen taisi olla Amerikan, mikä se dinner burger paikka onkaan kuitenkin semmoinen, niin olevinaan parempi burgeripaikka. Ja siellä taisi mennä pari hampurilaisateriaa ja sitten jotain porkkanapiirakka, jälkiruoka, jätskihommia. Sitten meillä alkoi kotimatka autolla
Savonlinnaan ja siinä matkalla olikin ne loput korvapuustit syöty. Se oli se 10 litraa ämpäri. Eikö mikään tullut ulos niin kuin siinä kotimatkalla? Mulla on kyllä kans tarinaa siitä, kun mä olin syönyt sitten kisan jälkeen, oli kotimatka sieltä Lahdesta Helsinkiin, niin se ei mennytkään sitten ihan hyvin, kun niin, siis se alkoi ulos. Tuosta niin kuin periaatteessa ei niin kuin suurin piirtein edes kaloreita, mutta niin ne korvapuusit tosissaan, niin ne meni jo sillä matkalla. Silloin 10 tonnia oli. Ne loppu, ja sitten Savonlinnassa oli varmaan kello oli jo, niin kuin, tiedätkö, 9 illalla 10. Niin sitten rupesi katselemaan, että mitäs ruokapaikkoja täällä on auki, niin me kerkesin käydä vielä Hesessä, Nakkarilla ja Subwaysta. Ja sieltä Subwaysta vielä, tiedätkö, läjään niitä cookies, niitä keksejä, niin kuin semmoisen pussillisen. Ja kävin vielä kaupasta oikein ostamassa oikein maitoa ja sitten niitä imeskelin kotona siinä. Ja siis se oli aivan järkyttävä määrä. Musta paino nousi 14 kiloa. Herranjumala. Ja mä olin silloin kuitenkin alle 90. Mulla oli joku dietin matalin paino, oli joku 82, mutta puntarilla se oli joku 87. Okei. Okay. Ja no siitä voi äkkiseltään laskea, että se oli yli 100. Niin kuin sitten seuraavana päivänä. Siitä on vielä kuvaakin, että siitä oli, nilkat oli niin pöhössä. Mulla 2 kuukautta, tiedättekö, niin kuin, tai no sen jälkeen oli vielä SM-t. Ja sinne sitten niin sai kuitenkin kondiksen ja dietti jatkui, mutta niin mulla 2 kuukautta joka iltaa kohti turpos nilkat semmoiseksi, että siis mulla on joku elektrolyyttihäiriö. Joo. Niin kuin tuli siitä. Palataan tuohon. Mä haluan, että meillä on nyt niin hyviä tyyppejä tässä, Mika ja Toni varsinkin. Mä haluan kuulla vielä sen Tuomon syömisen. Joo, kyllä, mutta se Tuomon syömisen jälkeen, mä haluan, että kerrotte ihmiselle, että ne ymmärtää, minkä takia tavarissa, koska joku ajattelee, että kyllä mäkin olen syönyt 10 tonnia, mutta se on eri asia syödä 10 tonnia normaalisarjassa ja 10 tonnia kisojen jälkeen dieettikunnossa. Kuivatettuna, ilman nestettä. Voidaan paneutua tähän, mikä se ero ja miksi se painonousu on niin vaarallista, mutta Tuomo, kerro sun syömätarinat, mikä sun on ollut semmoinen kaikista pahin. Voi kuvitella, että Tuomo syö paljon. No, mulla on, ja se on kyllä. Mähän syön ihan helvetisti, ja nyt mulla on ollut satanan rankkaa, kun mä oon yrittänyt nyt niin kuin olla dietillä. Mulla on ihan helvetin vaikea niin kuin oikeasti olla miinuksilla, koska mä rakastan niin paljon ruokaa. Mutta silloin, kun mä olin Jyväskylän karsintoihin menossa, koska on se ollut, vai ei, kun se taisi olla jo SM-t, niin sitten mä pyysin viime hetkellä toisen kaverin apua siinä, mikä oli virhe. Ja sitten mulla laitettiin hiilarit ihan tajuttoman korkealle. Ja muutenkin oltiin tehty jo se päätös, että oli huomattu, että mun painoluokka ei ole todellakaan sitä luokkaa, että mä pääsen niin kuin kilpailemaan alle 80, mihin oli tarkoitus alun perin, vaan mä jouduin mennä kilpailemaan alle 90, koska mun paino nousi sen verran, niin kuin, että mä olin kireessä kunnossa, mutta se nousi sen verran niin kuin paljon, että en mä pystynyt revittämään sinne enää sinne niin kuin alle 80. Sitten mulla oli paino oli, olisikohan se ollut seuraavana päivänä, kun oli punnituspäivä, niin mulla oli paino jotain 92,5-93 tai jotain. Sitten mä soitan sille kaverille, että ihan vitun raivona, niin kuin silleen, että vittu ihan oikeasti, että nyt tää niinku kusi ihan vitusti. Nyt meni niinku oikeasti jotain vittua tää tankkaa. Mä olen edeltävänä iltana sanonut silleen, että tää määrä hiilareita, mitä sä oot mulle niinku laittanut tähän, että mun pitää syödä joku 1,5 tonniksi, mulla oli niinku se, mitä siinä oli? Siinä oli 1500 grammaa, oli, niin kuin, että mun piti oikeasti syödä niin kuin hiilareita. Mä olin, että vittu, en mä syö ikinä tollaisia määriä. Tuo on ihan älytön määrä. Että eihän tuossa, että mä oon semmoinen vitun lihapulla, kun mä oikeasti niin kuin aamulla herään. Että mä oon tosiaan sellainen sumopainijalta. No pilko puolella. Mä olin käymään makroja läpi, vittu, mä laskin tarkkaan. Tässä on vieläkin liikaa. Mä tunnen mun kehoni niin hyvin, että kun mä oon vetänyt yhden kerran ihan äärettömän dietin niin kuin yksin. Se on silleen, että no katsotaan nyt, että uskot nyt tähän näin. Mä vittu, mä en usko tähän yhtään. Ja aamulla herää ja käy puntari. Mä voin vittu, mä vaan kiroilen ja soitan hirveän raivopuheluun. Silleen, että no ei tää mun vika ole, en mä sun kehoa voi tuntea täällä. Mä sanon, no en mä nyt niin kuin silleen voi sua syyttääkään. Ja tai voit kyllä. Joo, periaatteessa, mutta kun se oli niin kuin kisakaveri, miltä mä pyysin ihan viime hetkellä niin kuin jeesiin. Sitten se oli vaan mulle silleen niin, että
vittu, mä tuon nyt sulle diureetin. Ja tota niin, sit mä olin, että voiko mä vittu mitään vetää, milloin mä saan tämän kehon tyhjäksi? Sitten oli vaan silleen, että että kupin kahvi mustana voit juoda. Mä voi vittu. Sitten se tuo mulle vielä jonkun C-vitamiinitabletin, jonkun Rainbown C-vitamiinitabletin, mikä mun pitää vittu pureskella. Mä olin, että joo, sit se oli, että et sä ottaa vettä sit tän kanssa ollenkaan. Mä voi vittu. Sitten mä olin silleen, että miten mä saan tämän painon putoamaan. Sitten mä olin silleen, no, mulla ei ole mitään vaihtoehtoja. Mä menen nyt tästä tämän jälkeen, mä menen salille, mä vedän tuplat solkkuun. Mä olin 40 minuuttia, yli 40 minuuttia solkussa. Vedin eka 20 minuuttia uudelleen, hiki vaan virtas. Sitten sen jälkeen mä olin laittanut aamulla, mä varmuudeksi, että mä laitan saunan päälle. Mä vedän yli tunnin saunaa tai jotain. Meen saunasta. Pahin virhe. Siis ei ollut. Siis mä oikeasti, mä niin kuin siis se... Eikä. Ei. Ja sitten kun mä menen punnitukseen, mä pääsen just, mulla oli... 80, oliko mun 88,7 vai mitä mulla oli se mun puntaripaino? Paljon se paino putosi? Paljon se paino putosi sieltä? Mulla olisiko mulla aamulla olisiko ollut jotain 92,5, johon se sieltä useamman kilon. Ihmekin 4 kiloa. Niin, joo. Mut sitten niin kuin mun ylipäänsä tästä, niin kuin mikä mun varmaan hirvein, kun silloin kun tuli tehty tosi aktiivisesti noita tupehommia, niin jengi oli silleen, että tee haaste. Että niin kun mä katselin, että joo, että ne tekee näitä ruokahaasteita aika monia. Sitten joku oli, että tee joku ihan järjetön. Sitten mä tein 30,000 kalori ruokahaasteen vuorokaudessa. Joo. Ja sitten kuvasin suurimman osan siitä liven. Se on ollut mun hirvein. Mä en syönyt sen haasteen jälkeen 4 päivää kunnolla. Siis mä muistan, kun mä vedin siinä livellä. Miten sä söit? Mikä sun oli silloin? Goat, mitä sä söit silloin? Onko se niinku karkki vai suklaa vai missä kaikkea. Oli se? Siis se oli ihan kaikkea paskaa. Siis siellä oli, mä en ymmärrä, siis mulla oli aamupalana ihan järjetön määrä kaurapuuroa. Sillä ei ollut mitään rajasta. Mä joudin välillä vetää semmosia hetkellisiä päikkäreitä, että mä nukuin hetken. Mä olin silleen, mä ajotin silleen, että mä en voi nukkua kauaa. Mun on oikeasti pakko kohta herättää syömään. Hirveä olo. Tuntuu, että maha räjähtää. Mä muistan, kun mä vedin semmoisen smoothien, missä oli, mitä se oli maapääkkinä, mitä kaikkea siinä oli. Mä muistan, oliko siinä kaloreita siinä, se oli semmoinen 1,2 litran tuoppiksi se oli. Mä muistan, oliko se joku 5000 kaloreiksi siinä oli siinä tuopissa. Mä vedin sen yhden istumalle ja mä olin, että tämä oli helppo. Sitten yhtäkkiä tulee rytinä, eli insuliinitasot nousee korkealle. Vittu, nyt lentää laatta. Ja kyllä, niin kuin, kyllä mä sain, mä menisin oksentaakin vielä, se menisi keskeytyä, mutta se yhdessä vaiheessa lähtee laattaamaan. Ja mä olin, että mä en oksena, mä pidän sen oksena, mä nielen sen kaiken oksennukseen. Että mä en niin kuin, mä muistan viime hetkellä, mä en päässyt ikinä siihen meni kaiken kaikkiaan, menikö siihen 25 vai 26 tuntia, mä en saavuttanut sitä 24, niin kuin, että mä olisin läpässyt sen siihen vuorokauteen, mutta kun mä olin sanonut, että mä suoritan sen läpi, niin mä suoritin sen, niin mä muistan, kun viime hetkellä mä laskeskelin, että millä mä saan nämä kalorit, mä kävin hakemaan hirveän määrän kaikkia jäätölöitä siinä loppumetreillä ja vedin niitä, ja siinä oli ihan kaikkea. Joo, siis siinä oli ihan kaikkea. Siis siellä oli oikeasti muffinssi, pullaa, suklaat, se oli kaurapuuro, riisi. Se oli ruokaakin. Siis, se oli ihan siis se on sairain oikeasti tankkaaminen, mitä mä siis ikinä. Voi kuvitella. Tuosta blenderi tarinasta tuli mieleen sellainen kehorakentaja täältä Brasiliasta kuin Fabio Giga. Ehkä tiedätte, mutta tämä ei ihan, onko tämä 130-140 kiloa, ihan järkyttävä mörsäri. Tämä syö ihan, siis aina kun sä kuvaa niitä syömisiä, ne on siellä niin kuin leuka tippuu, niin kuin, että mitä vittu. Niin kuin, siksi se saattaa olla blenderi, niin kuin 3-4 litraa tietysti, tavaraa, ja se vetää sen 10 sekuntia. Niin kuin, se vaan katoo. Sä oot silleen, niin kuin, että tuossa meni 3000 kaloria äsken 10 sekuntia. Niin kuin, ihan järkyttäviä. Se on järkyttävää, mitä se, niin katsoit, mut se, että mitä se sulattaa sen, se on järkyttävää. Että kun tämä pynnöselläkin... Tuo keskivartalo. Noin oikeasti osaa se homma niin kuin pynnönenkin. Siis se on järjetön, että se pynnösen oikeasti, se tankkaaminen. Siis kun se tankkaa, se saattaa olla, että se ei syö vuorokauteen tyyliin, että se tankkaa hirveät määrät sitä vettä, että se venyttää sitä vatsalaukkuun, että se pystyy sitten vetämään. Se on ihan sitä mä oon käyttänyt se on muuten syömähaasteessa. Siis, ja noissa syömähaasteissa on semmoinen
on ihmisiä, joilla ei tule sitä oksennusrefleksiä, ja Pynnönen on varmaan yksi niistä ihmisistä. Yksi toinen on tietysti Heinosen Tommi, joka on kuuluisa niistä sen Pizza Hut-ruokailuistaan. Se oli siis joskus jollain dietillä aikana taas siis ihan legenda. Mä en muista tarkalleen, montaks perhepizzaa se veti siellä, mutta olisiko ollut 3 tai 4 perhepizzaa jollain dietillä. Sitten se oli syönyt 24 jäätelöannosta. Ja sitten mä en tiedä, oliko se 3 litraa Pepsi Maxia vetänyt siihen päälle. Pizza Hutin kokki oli tullut katsomaan sinne ravintolan puolelle, että kuka näitä jäätelöannoksia tilaa. Siis se on ihan posketon, että joku ihminen pystyy syömään niin suuria määriä yhdellä kertaa. Ja se ei se tavallaan se, että se täytyy olla jotain vatsalaukun jostain elastisuudesta kiinni, että se tavallaan niin kun sä syöt, niin se mahalaukku vaan lähtee menee, tiedätkö, ulospäin. Että se ei tavallaan, että se ruoka ei niinku lähde kerrostua tälleen näin, ja sitten se nousee taas ylös. Että se tavallaan niinku, se menee sinne vatsalaukkuun ja sitten vaan painuu sinne se niinku nopeasti, jep, syvemmälle. Se vaan joo, se on sairaus. Koska niiden maailman suurimmat syöjät, niin nehän, eikö se ole se joku, kuka hitsin vieköön, se on joku aasialainen kaveri, pystyy syömään joku 65 hodaria yhdellä istumalla. Että nämä on niinku ihan kreisejä tyyppejä nämä, jotka syö. Ja se on oikeasti siis tavallisille ihmisille täysin ihan supervaarallista syödä sellaisia määriä. Kyllä mä muistan itsekin, kun mä tein sen joskus aikana. Puhutaan tuosta, miksi se on vaarallista, koska tästä mä haluaisin siis tuoda, koska ihmiset ei välttämättä ymmärrä tätä, että mikä, jos sä syöt 10 000 kaloria nyt, se on ihan, ei se ole vaarallista, mutta jos sä kisapäivänä, kisojen jälkeen syöt 10 000, niin miksi se on vaarallista? Miksi se paino nousee niin paljon? Miksi siinä tulee niitä sydämen tykytyksiä? No siis varmasti siinä niin kuin verenpaineetkin nousee. Siis se nesteen määrä ja ruoan määrä, mitä tulee, niin eihän sitä niin kuin suolisto, joka on tosi herkillä, ja varsinkin kun sä oot dietillä syönyt hyvin rasvatonta ja puhdasta ruokaa, niin sun suolisto tavallaan herkistyy. Mutta sitähän on tutkittu, että just hyvin rasvattomilla ihmisillä, niin ne saattaa pystyä syömään hirveitä määriä. Sulla tavallaan niin kuin aivoissa ei ole jotain. Mä muistan, mä just jostain luin jonkun tutkimuksen tai artikkelin jostain siitä, että se tavallaan se signaali sieltä vatsalaukusta ei mene aivoihin. Ja dietillä se tavallaan niin kuin, se signaali heikkenee. Et mä oon itsekin huomannut useasti kisojen jälkeen, mä pystyn syömään ihan poskettomia määriä ruokaa, mutta sitten offilla. Siis se nälän tunne on harvemmin ja tulee siis, ei pysty syömään sellaisia ruokamääriä, mutta dietillä sä pystyt syömään ihan poskettomia ruokamääriä. Ja sitten siinä piilee vielä yksi semmoinen asia, mitä moni ei varmaan tiedosta, mutta on ihan hyvä tavallaan varoituksen sana, että varmasti jos tässä tätä kuuntelee ihmiset, jotka varmaan ehkä saattaa kisatakin joskus, niin se, että ollaan hyvin vähällä nesteellä siinä ihan loppuvaiheessa. Eli siis kun ideana on pitää iho kuivana, niin se nesteen määrä, sitä ei tietenkään koskaan lopeteta sitä veden juomista, mutta että sitä vähennetään siellä edellisenä iltana ja kisapäivänä. Ja sitten jos siihen joissain tapauksissa otetaan diureetit mukaan, eli kusilääkkeet, niin sehän poistattaa nestettä niin kuin kaikkialta elimistöstä. Niin suurin virhe, mitä sä voit tehdä, ja mä tiedän yhden Suomessakin tapauksen, tietenkään nimiä voi sanoa tässä, mutta että on se, että sä meet ottaa kalja. Mika, ota mikrofoni vähän pois sun edestä. Laita sitä tuohon sivulle. Joo, sorry. Kuuluu hyvin. Yes. Hyvä, jatka vaan. Joo, nyt kuuluu paremmin. Pahin virhe, mitä sä voit tehdä, on mennä kaljottelemaan kisan jälkeen. Eli sä meet syömään jotain sapuskaa ja sit vetää hirveästi kaljaa. Et siinä just se, että se toimii se olut tai alkoholi tavallaan diureettina. Ja se poistaa vielä lisää sulta nestettä, kun sun pitäisi tavallaan juoda ihan siis vettä. Tai mitä tahansa, ja siis syödä kalja ei pelkästään, vaan alkoholi on varmasti. Alkoholista puhutaan, joo. Niin siinä kohtaa filtterit, niin munuaiset saattaa sakata tosi pahasti, ja siinä voi tulla jopa munuaisten vajaatoimintaa. Siis siinä on yksi virhe. Niin kuin mitä tähän vaikuttaa hyvin paljon se, kun ollaan sillä vähällä nesteellä, ja sitten jos mennään vielä syömään tosissaan rasvasta, helvetin suolasta ruokaa, ja paljon, ja sitten totta kai vedetään hiilihydraattia, ja hiilihydraatti tarvii kuitenkin nestettä imeytyäkseen. Kyllä. Nestettä vähän kropassa, niin se kaikki neste, niin se pakkautuu kuitenkin sinne lihaksiin, sieltä ei juokse mikään munuaisten läpi. Sitten samaan aikaan se verenpaineen nousu hakkaa sinne munuaiskeräsiin, sitten kuset ollenkaan,
verenpaine nousee, niin se paine siinä munuaisessa on valmiina. Usein just sitä alkoholia pois, että se niin. Tavallaan toi tässä viure. Puhuin niinku syömisestä, muusta niinku niin, syömisestä. Aivan, joo, kyllä, ja kyllä. Sitten tämä alkoholi vielä tekemässä siinä niinku vielä lisätepposensa, niin sehän on oikein niinku masterkatastrofa. Oletteko se kanssa kuuluu niinku tarinoita, kun on mennyt ihan sairaalan asti tämän takia, koska varsinkin diureettien kanssa... Juuri näin, kyllä. Ja joskus aikanaanhan niitä diureetteja käytettiin tuolla ihan siis ammattilaisliitossa tosi paljon, ja siellähän Paul Dillet kuuluisa kisatilanteessa niin sai koko kehon krampin, ja se kannettiin sieltä kisapaikalta lavalta takahuoneeseen, ja ilmeisesti Sarchevin Miloshan jossain tarinoi tästä asiasta ja kertoi, että se oli hyvin lähellä itse asiassa kuolema, että se ilmeisesti sydänkin meni jonkin asteeseen krampiin, että se oli niin rajuja ne diureettien käytöt. Ja sitten kun Momo Benazzisa kuoli 90-luvun alussa, niin diureetit kiellettiin ammattilaisliitossa. Eli ne jopa testaa sen, että sä et saa käyttää diureetteja. Tai näin mä ainakin muistan, että jossain vaiheessa tehtiin. Testattiin amfetamiini ja diureetit. Ja sitten siinä on vielä kaikista pahin, tiedättekö, kun tuolle kehonrakentajalle iskee tuollainen kramppi, niin tiedättekö, mitä ensihoito tekee ensimmäisenä? Ne lyö sinne kaljuun. Kyllä. Ja se saattaa olla nimenomaan, että sulla on niin kuin... Onko se nyt silleen, että tulee se hypokalemia vai mitä sitä puhutaan? Siis se, että sun... Joo, mutta normaalisti kehonrakentaja on taas tankannut kaliumia sinne, että se saa sen solun täyteen. Ja sitten kaliumia sulle, niin, ja se kyllä. Vaan pahentaa sitä. Kyllä, just näin. Kyllä, just näin. Milloin se just jossain, tai on tästä jo vuosia, se jossain artikkelissa, itse asiassa olisiko se Muscular Developmentissa vai missähän se kirjoitti siitä, ja se on just se pahin virhe, että mitä ensihoito tekee, että ne luulee, että sulla on kaliumin puutostila, vaikka sulla todennäköisesti onkin liikaa kaliumia sen kehossa, koska sitä kaliumia otetaan just sen takia, että saadaan se kaliumin ja natriumin niin sanottu epätasapaino, elektrolyyttinen epätasapaino, ja silloin se niin sanotun ihon alainen neste lähtee pois, ja sitten se jää sinne lihassoluun se nestevolyymi korkealle, ja se antaa sulle kovan paineen ja hyvin niin kuin kuivan ihon. Ja se on niin kuin ihanteellinen se tilanne sitten kisaajalle, mutta se kaliumin antaminen ei ole hyvä asia. Että tästä on niin kuin tosi vakavia seuraamuksia ollut. Mä haluaisin kysyä sen verran, kun puhutaan tässä just tästä kuivattelusta kaikesta, niin mä haluaisin kysyä sen verran, että mikä on, niin kuin mä oon sitä niin kuin ihmetellyt, ja muun muassa ittenikin kohdalla, koska mulla meni niin kuin vuosi sinne, että mä mietin, että mistä se mulla... Sitten kävi kropassa silleen, että tapahtui se, niin, mutta useimmiten niin kuin noilla mimmeillä, jotka alkaa kisailla, ja kun lähdetään revittelemään oikein niin kuin kunnolla, niin mikä siinä on, että usein niille tulee sitten kisojen jälkeen just joku kilpirauhasen vajaa toiminta? Että mikä sen niin kuin yleensä on? Se on ollut liian rankka, siis kalorit on oltu tosi matalilla, että siinä on niin kuin, siis naiset on superherkkiä hormonitoiminnan suhteen, eli kun rasvaprosentti tavallaan putoaa alemmas, niin kuukautiset monella jää pois. Ja samalla se kilpirauhanen niin kun ottaa osumaan sitten hyvin matalilla kaloreilla. Et se musta tuntuu, että tosi moni menee, niin kun, en tiedä onko valmentajasta vai mistä kyse, mutta et olettaa, että syödään vähemmän, niin laihdutaan. Ja se on just se virhe, mitä moni tekee, että syödään tosi vähän. Ja sitten kun pitkällä aikavälillä ollaan syöty ihan hirveän vähän ja sitten sitä kulutusta on ihan hirveästi, niin se kehohan menee ihan tilttiin siinä kohtaa, että se ei tavallaan enää rasvaa vapauta sieltä energiaksi, vaan se rupeaa syömään lihasmassaa. Eli se käyttää niin kuin lihasmassaa energiaa. Eli useasti ne tytöt niin kuin menettää sitä lihasmassaa siinä dietillä, mutta se rasvaprosentti tavallaan jää sinne kuitenkin niin kuin elämään. Että se rasva keho ottaa mieluummin siitä tehokkaammasta osa-alueesta, eli siitä lihasmassasta sitten niin kuin energiaa käyttöön. Ja se varmastikin vaikuttaa siihen kilpirauhan sen toimintaan. Toisilla enemmän ja toisilla vähemmän, mutta niitä on paljon yksi toinen semmoinen niin kuin iso homma tähän täysin samaan aiheeseen liittyen on myös se, että niin naisilla droppaa ferritiinit tosi helposti, eli varastorauta. Ja sillä on suoranainen vaikutus näihin kilpirauhastasoihin. Tänä päivänä, ja tästä ei ole esimerkiksi muutamia vuosia sitten ollut niin kuin
valmentajilla, ja sitten ei nyt oikeastaan, niin sitä ei ole tutkittu edes perusterveydenhuollossa. Eli ollaan mitattu ensimmäisenä kilpirauhastasoja ja katsottu, sulla käy vähän vajalla, tuossa lääkitys, ole hyvä, ja tämä varastorauta on jäänyt sieltä kokonaan huomiotta. Eli rauhan puute. Joo, kyllä, ja se tulee naisilla miinuskaloreilla muutenkin niin tosi herkästi. Et se niin kuin melkein, mitä suosittelisi niin kuin naisille dietatessa, niin melkein... Rauta lisää. Kyllä, ihan niin kuin enemmän sääntö kuin poikkeus, kun ruvetaan menemään semmoisen normaalin rasvaprosentin, niin kuin, tiedätkö, ulkopuolelle. Ja sen ferritiinitason mittaaminen sen prepin aikana, koska voi olla myös raudan imeytymisongelmia, niin tästä voitaisiin niin kuin esimerkiksi rautatankkauksella päästä tosi hyvin. Eli tässä nimeltä mainitsemattomalta valmennettavalta, jolta se oli ilmeisesti näin aiemmin saatu tuhottua, tai niin kuin ferritiinit laskemaan tosi alas, ja siellä on ollut imeytymisongelmia joskus aiemminkin, niin hän viimeisellä sai sitten rautatankkauksen, kun otti sen yksityisellä, kun ei meinannut sitä saada tuolta kunnallisen puolelta, ja nyt sitä seurataan, ja nyt on sitten kilpirauhastasotkin nousseet normaaliksi, kun ne on aiemmin ollut sillä siis alalla. Siis verensiirtoa se rautatankkaus, vai mitä se on? Siis se on niin kuin ainoastaan, niin kuin sulle tiputetaan niin kuin rautaa, yksinkertaisesti ihan niin kuin IV-nä. Just aivan. Mua kiinnostaa senkin takia, että kun mä mietin, että miten toi miehellä, että kun mä haluaisin itse päästä kans tosta niin kuin kilpparilääkityksestä niin kuin eroon, ja mä oon kuullut, niin kuin, että jotkut on jopa saanut niin kuin hoidatettua sen ongelman niin kuin pois, että on vähän niin kuin tuputettu sitä lääkettä, kun on ollut jotain häikkää, ja tälleen näin. Ja maha oli yhdessä vaiheessa pystyy olemaan pitkään niin kuin käyttämättä sitä lääkettä. Ja sitten mulle yhtäkkiä, kun mä menin lääkärin konsultoinnille käymään, niin sitten se oli silleen, että ei älä missään nimessä niin kuin heti niin kuin oli silleen. Että joo, siis sulla on kilpirauhaslääkitys ollut? Joo, on. Joo, kyllä. Okay, joo. Tuomo, mä tiedän tästä. On semmoinen lisäravinne kuin Thyroid Energy. Vitsi, kun mä muistan, se on se oranssi paketti. Se on tosi kompleksi mineraalilisä, mistä saat kaikki niitä, mitä sä tarvitset käytännössä kilpirauhasen toiminnan ylläpitämiseen ja vahvistamiseen. Niin se on semmoinen ihan ensimmäinen juttu, niin luonnollinen lisäravinne. Se on tosi hyvä kompleksi siinä, että se kannattaa ottaa käyttöön. Mulla on myös kilpirauhasen vajatoiminta ollut joku 5 vuotta, ja mä oon ollut koko ajan ilman lääkitystä, ja mä oon lisäravinteella sitä yrittänyt pitää yllä, ja se on ollut aina ihan alarajoissa ja tälleen. Mun noin lisäravinteella mä sain sitä pidettyä. Nyt tämän vuoden alussa mä olin silleen, että fuck it, mä en enää jaksa. Tiedätkö, kun koko ajan naama on turvonen, ilkat turvonen, näin. Nyt mä otin vaan sen lääkityksen käyttöön, ja no nyt mulla on rasvaprosentti. Niin, mutta sitä myös tarkoitan. Mä aika hyvässä kunnossa, kyllä on jees. Eikö tuota myös tarkoitan, että toi on paskaton lääkityksellä, koska mä oon sitten taas, mulla on se ongelma, kun mä en enää meinaa saada painoa nostetettua kunnolla. Että se jämähtää aina, että mulla on kaikki offit ja kaikki tommoset menee. Joo, ne menee yleensä vituiksi, ja sitten mulla on viime aikoina mennyt myös dietitkin vähän niin kuin vituiksi. Et mulla on kroppa jotenkin aivan sellaisessa sekavassa tilassa. Ja, niin se, se on varmaan siis se lääkityksen niin kuin, sulle niin kuin optimoiminen, niin se on yrityksen erehdyksen kautta, koska Suomessa ilmeisesti tuo kilpirauhas hoitaminen niin ei, on ihan lasten kengissä. Et mulla on yksi tuttu, jolla oli kanssa todettiin kilpirauhasen vajaatoiminta, niin niitä verikokeita jouduttiin lähettää Iso-Britanniaan asti, että sieltä tuli niin kuin konsultaatiota Suomeen. Et siis Suomessa niin kuin, ei lääkärit, siis pitää olla todella erikoistunut lääkäri, että pystyy niin kuin löytää sen oikean niin kuin lääkitysyhdistelmään, koska niitä voi olla useampia lääkkeitä, mitä joutuu käyttämään T4-elosta. Niin, niin just tuota mä olin itse sanomassa tuossa, että monesti on... Se on varmaan on myös... sun vielä niin kuin hakusessa se oikea lääkitys. Kyllä, ja siis usein on tuossa, niin mitä vuosi takaperin tuli tuota asiaa silleen tutkittua vähän enemmän, kuin tuossa oli niin kuin ympärillä ihmisiä, oli tuota samaa ongelmaa, niin justiin, että monesti on ollut ihmisille, tuputetaan sitä T4-sta, mutta oikeasti kun on lähdetty tutkimaan sitä ongelmaa, niin se onkin ollut se häikkä siellä T3-osessa. Mutta kun T3-osta ei tutkita niin kuin kunnallisella esimerkiksi ollenkaan, ja sitten yksityinenkään ei välttämättä lähde sitä kunnolla tutkimaan. Ja sitten on ollut sellaisia tapauksia, jossa on lääkäri tehnyt vähän niin kuin salaa sen tutkimuksen niin kuin potilaalle, ja sitten se on kirjoittanut T3-osen sille, kun se on huomannut, että se häikkä onkin siellä puolella, niin se on menettänyt lääkärioikeutensa, se ihminen. Et näitä kävi yhtenä vuonna aika monelle lääkärille, että sai fudut siitä, että määräsi T3-osta.
Se on siinä, että se ongelma voi olla tosissaan se T4:n muuntuminen T3:ksi, koska ihmiskehohan ei tuota T3:sta, vaan T4 muuttuu T3:ksi. Ja jos se on siinä järjestelmässä se häiriö, niin tuota, ei se T4:n niinku, lisääminen sinne niinku, tuota, määränsä enempää, niin tee ketään sen autuaammaksi. Näin se, näin se mutta on. Tota, sen imeytymisessä on myös tosi paljon. Toni tietää tästä, Toni Jeesus. Eli jos joku käyttää kyseistä lääkettä, niin varmasti lääkärikin on kertonut, mutta ei kannata ottaa mitään sen kanssa. Se ensimmäisenä naamaa, kun heräät veden kanssa, annat sen vaan imeytymisessä ihan rauhassa. Tästä on hyviä kokemuksia. Niin kuin esimerkiksi Elinallahan on T4-lääkitys ihan lääkärin määräämänä. Ja sitten, olisiko ollut 2017, prepillä, niin ihmeteltiin, että katso, että yhtäkkiä nousi niin kuin 5 kiloa paino. Ja ehkä niin kuin pehmeämmäksi vaan niin kuin menee, ja ihan nesteessä, että mikä on, sitten me rupesin niin kuin pläräämään, että kirjoitat tähän kaikki sun lisäravinteet, ja kaikki me rupesin, tiedätkö, kaivaa tietoa ja tutkimuksia ja sun muuta, niin sitten me löysin niin kuin L-asetyl-karnitiini, niin sillä on niin kuin järkyttävä niin kuin vaikutus tyroksiini imeytymisen tietyissä tapauksissa voi estää sen ihan kokonaan, ja sitä ei tarvitse edes ottaa samaan aikaan. Okay. Ja tiedättekö, kuinka paljon niin kuin esimerkiksi kehonrakennuspiireissäkin saatetaan, siellä on monesti saattaa olla tyroksiini, lääkitys saatetaan, niin kuin, tiedättekö, puustata metaboliaa sillä, sitten yhtä aikaa niin kuin vedetään L-karnitiinia, niin kuin vielä sen takia, että niin rasvasolu muuttuisi paremmin energiaksi, mutta sillä samalla niin kuin blokataan kokonaan tyroksiinin imeytyminen. Mutta se ei, se ei ole. Kiva, kun tämän kuulee ei, nyt, se, kun mä just syön kyseessä lisäravinnetta, on kiva kuulla. Mutta ei voi sanoa, että se on 100% ihmisistä, vaan joillain ihmisillä. Joillain, juuri näin. Joo, kyllä, että ei ole, niin kuin, ei ole niin kuin sanota, että nyt jokaisella tapahtuisi näin, mutta niin Elina jätti karnitiinit pois, niin vups. Sitten mä kuulun jotain sellaista urbaanilegendaa, että EAA-aminohapolla olisi jotain jeesiä myös tuon kilpirauhasongelmaa. Että se jotenkin jeesaisi myös siihen ongelmaan, että sen lääkityksen rinnalla. Että näin mä oon jotain. Varmasti. Aminohapot on tosi isosti, ja ne tasoittaa veren sokeriatakin. Jopa veren sokerien kontrolloiminen varmasti vaikuttaa kilpirauhasen toimintaan. Ihan varmasti vaikuttaa jollain määrin. Se on kokonaisuus. Niin kuin, että siksi mä sanoin kanssa, että ota se mineraali lisää, että se on niin kuin takuu sinne. Ja sitten sen lisäksi toki kannattaa syödä terveellisesti niin kuin vitamiineja, mineraaleja vihanneeksista, että sä saat terveellisen ruokailun, koska ei se kilpirauhasen toiminta välttämättä lähde käynti, jos sä nyt oikeasti niin kuin, jossakin niin kuin perusterveydenhuollossa esimerkiksi, mitkä on vaikka naisille asetetut ferritiini, niin kuin tämmöiset, eli varastoraudan viitearvot, niin se alaraja siinä viitearvossa, niin se voi olla jo semmoinen, mikä vaikuttaa niin kuin konkreettisesti siihen niin kuin kilpirauhasen toimintaan, et, niin kuin, varsinkin urheilijalla. Niin urheilijalla ne ferritiini pitäisi olla paljon korkeammalla. Pakko kysyä, kun ollaan kaikki tämmöisiä pitkälinjan kehonrakentajia, varsinkin nyt Toni ja minä ainakin, niin siis kisattu paljon ja dietattu paljon, niin mä oon 20, niin mä otan toi ihan, ei mitään, mä oon 20 edelleen, niin osaan vieläkään kirjoittaa tekstiviestejä niin kuin aikuiset. miten paljon te seuraatte omia veriarvoja? Siis tämä on tietysti vähän henkilökohtainen kysymys, mutta itse käyn ihan vuosittain verikokeissa ja sydänfilmeissä ja muissa, että miten te koette sen, oletteko te niin kuin tällä saralla? Mä voin sanoa, täällä on tosi helppoa täällä brasseissa, maksaa joku 10-15 euroa, sä oot ihan 20 maksanut, mä oon ihan kaiken. Niin se on tosi halpaa käytännöllistä, aina kun mä käyn tuossa vieressä kaupungissa, mä käyn siellä varaamassa ajan, ihan mikä vaihe kaudesta onkaan menossa, mä käyn aina siinä tsekkailemassa. Oletko sä käynyt sun sydämen tutkinut? Sydänfilmi mä just ennen kuin mä menin lähin Suomesta, mä silloin kävin, mutta mä luulen, että mä luulen, että sydän on nyt se, minkä kanssa mä haluaisin niin kuin enemmän kontrollikäyntejä seurata, kyllä, koska mä luulen, että sydän on mulla se heikko lenkki, koska mun keho on selviytynyt kaikesta, mitä mä oon tehnyt sille niin kuin ilman mitään laskuja, tiedätkö, että ei ole niin kuin,
kaikki toimimaan hedelmällinen sun muuta, tiedätkö, että niin et mun keho on tosi hyvin sietää, mutta mä pelkään, että se on se mun sydän, mikä ei välttämättä sitä eikä. Se on niinku tärkein. Onko Tuomo ja Toni, ootteko te, miten paljon mä itse asiassa kävin justiin se vähän aikaa sitten, ja mulla itse asiassa sydämen puolelta, että mä en esimerkiksi mulla paha ADHD, niin mä joutun aika paljon niin kuin itse niin kuin opetella elämää sen kanssa, niin mulle ei esimerkiksi ADHD-lääkitystä kirjoitettu muun muassa sen takia, että mulla ei ollut ikinä hoitajat kertonut, tai mulla ei ollut koskaan infottu tällaista, mä oon välillä, mulla on ollut jotain tommosia rinnanpistelyitä sun muita, ja tänään sit saan ensimmäistä kertaa kuulla lääkäriltä sellaisen jutun, että mulla on jossain sydämen vasemman alaseinämän kohdalla ollut joskus joku infarktityyppinen juttu. Oho. Ja siinä on jäänyt joku arpi ilmeisesti. Ja mä olin silleen, että vittu hienoa kuulla tää niin kuin näin vuosien jälkeen, että hoitaja löysi sen. Ja sitä ei ollut ikinä mulle kerrottu. Ja nyt tää lääkäri kertoi mulle ja sanoi, että tää on yksi syy, minkä takia ei lähdetä muun muassa, koska ADHD-lääke, kun se on amfetamiinipohjainen, niin sehän nostottaa sykettä ja kaikkea. Niin se vaikuttaa sydämeen sun muuta. Niin tästä on nyt niin kuin sitten enemmän tutkimusta. Mun pitää käydä ottaa uudet sydänfilmit vielä tossa. Mie käyn sanotaan keskimäärin 3 kertaa vuoteen ottaa täydet verikokeet ja sieltä erinäisiä arvoja sitten niin kuin joskus vähän laajemmin ja joskus sitten riippuen tilanteesta, että niin kuin mitä on. Ja sitten sydän mulla on katsottu viimeksi vähän alle vuosi sitten, vuosi sitten, kun oli korona, niin silloin otettiin sydänfilmit ja silloin näytti niin kuin kaikki ei tullut mitään sanomista ainakaan, että niin uskon, että siellä eikä ole oireitakaan ollut, että verenpaineita seuraan niin kuin tosi paljon, eli sanotaan tälle, että viikoittain viikkotasolla ja sen takia teen aerobista teen niin kuin lähestulkoon päivittäin ja sillä on iso vaikutus. Koska noihan on just niitä, mitä kun tuolla Jenkeissähän nyt Dallas McCarverin tapaukset ja muut niin kuin tosi surulliset tapaukset, missä niin kuin kaverit on niin kuin huipputasolla kehorakennuksessa ja sitten ei missään vaiheessa olla eivät ole seurannut niin kuin omaa terveyttään ja sitten tulee. Meinaatko että toi on Dallas McCarverin juttu? Meinaatko että se ei niin kuin, että se vaan luulet, että se mä en siis tiedä, mä kysyn kysymys. Sitähän puhuttiin, että se ei missään verikokeissa eikä missään lääkärillä käynyt, vaikka epäilys oli, että sillä oli niin kuin sydämen kanssa ongelmia. Ja ilmeisesti sillä olikin infarkteja ja jotain muitakin tullut, mutta se oli päättänyt, että se hinnalla millä hyvänsä ja heti kun niin kauan kuin et mene lääkäri, niin sua ei voi todeta sairaaksi, sä oot terve. Ja sitten se on paha, kun jotkut ei edes... huono asenne. Ja sitten se on paha, kun jotkut ei välttämättä edes niin kuin infarktikin. Se voi olla semmoinen joku lievempi, pienempi, että sä et välttämättä edes tiedosta sitä, että sä oot saanut infarktin. Kyllä. Koska mä en tiedä missä tapauksessa mulla on esimerkiksi tapahtunut toi tilanne, niin, että mulla on tommoinen arpi jäänyt, koska mulla on ollut pari kertaa treeneissäkin saattanut, mutta kun mä oon tottunut siihen, jos mulla on ollut semmoinen, kun mulla on ollut niin kuin 18-vuotiaasta asti, että mulla 18-vuotiaana löydettiin sydämen vasemmasta seinämästä, löydettiin joku laajentuma. Ja mulla on ollut niin kuin niitä semmoisia pistoksia aina välillä. Ja mä oon ollut silleen, että se on normaalia. Niinhän mä niin kuin voin tietää. Ja sitten tullut joku käden puutuminen tai joku, niin se on ihan normaali juttu. Niinhän just joku artikkeli oli lehdessä, että suurin osa infarkteista jää hoitamatta, tai siis edes toteamatta. Että ihmiset niin kuin, siis voi jopa olla aivoinfarkti, eli joku trombi tulla tuonne aivoihin. Eli niin kuin veritulppa, ja se aiheuttaa niin kuin vauriota sinne, mutta se on niin lievä, että se niin. Tavallaan ihminen niin kuin saattaa yhden päivän olla silleen, että vähän roikkuu toinen puoli ja puhe sammaltaa, ja siltikään ei mene lääkäriin, että ne on ilmeisesti aika Joe yleisiä Biden. Suomessa. Se on selvä niin kuin meistä jokainen, että jos meiltä viipale kuvattaa tai jotkut otetaan tuolla pumpusta, niin meillähän kaikilla sydänlihas on kasvanut normaalia isommalla. Ihan urheilijalla. Joo, kyllä. Se on urheilijalla yleensä. Se on tosi yleistä. Silloin meidän pitäisi vaan pitää huoli siitä, että kammiotilavuus kasvaa niin kuin samassa suhteessa. Ja tähän me pystyttäisiin vaikuttaa tuolla aerobisella liikunnalla. Kyllä. Sitten niin kuin suotuisasti, että siellä ei niin kuin tiedättekö
meillä ei kammio ole tämän kokoinen, ja sitten meillä ei se sydänlihas ole tämän kokoinen. Niin miettikää, kun just se näin. Saatana iso pumppu hakkaa siellä sinne pienen tilaan. Niin... Se on muuten jännä juttu, jos puhutaan just siitä vasemman kammion seinämän paksuudesta, että se, että kun se saattaa kehorakenteella kasvaa, se kammion seinämä. Niin se, että voisi kuvitella, että hei hemmetti, että nythän se pumppaa paljon tehokkaammin, kun sehän on isompi se lihas, niin päinvastoin se vasen kammion niin kuin pumppausteho heikkenee. Ja se on just se tärkeä, mitä, niin kuin, tämä nyt meni tosi lääketieteelliseksi tämä keskustelu, mutta se, että niissä tutkimuksissahan nimenomaan seurataan sitä seinämän paksuutta ja sitä pumppaustehoa. Että jos se pysyy kontrollissa ja se pumppausteho on hyvä, että seinämä ei paksune, ja useasti suurimmat ongelmat, tai siis sanotaan, että on ihmisillä se korkea verenpaine, joka on hoitamaton, joka tekee sitä tuhoa siellä sydämessä, ja toinen tietysti korkeat kolesterolit, ja sen korkean verenpaineen voi aiheuttaa just esimerkiksi uniapnea, ja hoitamaton uniapnea, että nämä on niinku semmoisia asioita, mitkä kannattaisi aina käydä tsekkaamassa, että ensinnäkin, että onko sulla se uniapnea, onko sulla korkea verenpaine, tai jos sulla on korkea, niin mistä se johtuu, ja sitten tsekata se sydän. Ja uniapnea. Ja hienoja hommia, niin kuin semmoisia voisi heittää semmoisen niin kuin oikeasti semmoiset pienet tipsit katsojille, että kuinka jos teidän mitatkaa se verenpaine, niin te saatte oikeasti niin kuin alapainettakin tiputettua 10 pykälää helvetin helposti sillä, että katsotte vähän, että kuinka paljon sitä suolaa menee sinne ruokaan. Kyllä. Ja sitten lisäätte pikkasen aerobista liikuntaa, niin siellä voi oikeasti niin kuin yläpaine tulla 20 pykälää ja alapaine 10 pykälää ihan parissa viikossa niin kuin alaspäin. Ja se on tosi pieni panostus niin kuin kaikkeen. Se on suomalaisella vähän niin kuin perinnöllinen tauti, toi korkea verenpaine, niin siitäkin syystä niin kannattaa kyllä tsekata, että hommatkaa se verenpainen mittari kyllä välittömästi. Meilläkin niin kuin, käsittääkseni meillä on suvussa niin kuin, kyllä niin kuin verenpainelääkitystä ja vaikka mitään, mutta sitten se on kaikista hauskinta, että meikäläinen on kehonrakentaja ja mulla on hyvät verenpaineet. Niin sitten, se on harvinaista. Niin sitä miettii sitten, voisiko se ehkä johtua elintavoista. Mm. Että se ei ole, ehkä se perinnöllisyys ehkä kulkee niissä elintavoissa monesti. Että tätä me on sanonut, että kyllähän sinä lapsena kotona näet mallin, että mitä niin kuin sillä jääkaapissa on ja mitä suuhun menee. Että niin, se on yleensä opittuja tapoja ja tämä on sitten sitä perinnöllisyyttä monen meidän mielestä. Kyllä, aika hyvin sanottu, hienosti sanottu. Ja yksi mikä vaikuttaa kans niin noihin paineisiin aika paljon, niin on ainakin itteni kohdalla huomannut, niin kahvi. Jos sitä kahvin kulutus on ihan jäätävä, niin mulla on ollut aikanaan, siis mulla on ollut aivan jäätävä. Mä huomaan nyt, että mulla on kahvi, vaikka edelleen juon kahvia paljon, mutta se on minimoitunut paljon enemmän siitä, mitä mä ennen juon just jollain kauramaidolla. Nyt kun mä juon mustana, niin se kahvi ei maistu ihan samalla tavalla. Niin kuin. Ja sen huomaa sen kahvin vaikutuksenkin, että se on aivan erilainen, kun sinne ei sekoita mitään niin kuin joukkoon. Mulla jotenkin musta kahvi, niin, kuin, niin mulle riittää se 1-2 kuppia, niin mä oon jo silleen nykyään. Sä oot ehdollistanut itsesi siihen kahvin makuun. Että kyllä. Joo. Kyllähän ne sanoo siis sitä kofeiini, että toleranssihan kasvaa siellä yllättävän nopeasti, mutta siltikin ihmisiltä on kysytty, että riittääkö se, tai jos juo yhden kupin kahvia aamulla, niin tuntuuko pirteämmältä olo. Ja ihmiset sanoo, että kyllä tuntuu. Ja todellisuudessa se ei välttämättä enää edes tehosta niin kuin pirteyttä millään tavalla, kun se toleranssi on kasvanut siihen. Mutta siis se on, me olemme tapojemme orjia. Kyllä. Niin kuin kahvin maku siinä aamulla ja sitten uutisten lukeminen ja pikkuhiljaa herääminen, niin kyllä se on semmoinen tietty rutiini, mikä saa sut heräämään. On. Kyllä. Oliko Timolle joku kysymys? Ei, kun vittu, me oltiin tuo tulipää tuohon, vittu, meidän sisytty tulee tässä äsken, kun sä otitte. Mutta joo, pitäisi käydä kyllä niinku oikeasti ihan niissä viipale niinku kuvissa, tiedätkö, siellä sydämen ultrassa. Niinku, niin, ihan, sinne, ihan siis vaikka ihan kokonaan kaikki. Kaikki, ihan just kaikki, että niin mahdollisimman tarkasti katsoa. Eikö niin, kysymys, Mikalle kysymys. Tämä on itse asiassa mulle, kun puhutaan niin kuin kehorakennusongelmista, mulla on verenpaine tullaan ok, niin mä en liittynyt tuohon keskusteluun, koska jopa tiedän niistä aika vähäsen, koska ei ole ikinä ollut mulle oleellinen juttu. Mutta se, mikä on mulla kaikista pahin, mikä on tullut kehorakennuksen myötä, niin kuin tavallaan sairaus, niin
hengittäminen on vaikeaa. Siis kun mun kasvo elopaino, tiedätkö, 110, 115, 120 kuollut, hengittäminen. Sitten on jotenkin niin kuin koko ajan vähän raskasta olla. Mulla on muutenkin hengitysten ongelmia, niin kuin allergiaa ja tällaista, jotka väli tukkii noita. Ja sitten niin kuin on iso keho, joka syö paljon lihakset syö paljon happea, niin kokee jotenkin raskasta olla. Varsinkin, jos on syönyt paljon, väkin nestepöhöä, niin onko sulla tällaista? Huomaat, että niin kuin uniapnea on tullut? Tai... No siis kyllä mullahan on todettu uniapnea vuonna 2002. Ja tota, se meni silleen, siis mun pakko kertoa tämä tarina. 2002 todettiin uniapnea jo. Siis siihen aikaan vielä ne laitteet oli siis semmosia isoja kompressoreita. Ja mulla oli silloinen tyttöystävä tosi herkkä uninen. Ja mä kuorsasin ihan hirveästi ja sitten se oli semmoista, joku, tiedätkö, se saattaa olla minuutin hengittyä, että tulee. Sit niinku, siis, et me nukuttiin eri huoneissa. Ja sitten se pakotti mut menee lekuriin ja mä sain sitten sen uniapnea-testikoneen, missä sitten mun hapenottoa ja hengitystä seurattiin ja sydämen sykettä ja todettiin, että joo, sulla on vakava uniapnea. Ja mä en ollut silloin vielä kehonrakennukseen edes mennyt, että mä olin niinku pikkasen, olisikohan ollut 85-86 kiloa paino. Ja sinä vuonna mä erosin siitä tyttöystävästä. Ja rupesin seurustelemaan mun ex-vaimon kanssa. Ja se oli taas sitten semmoinen, että se nukkui kuin tukki, vaikka olisi joku pommi räjähtänyt siinä vieressä. Ja mä kisasin silloin sotilaspenkkipunneruksessa. Ja pudotin painoa ainakin 70. Niin mulla lähti se uniapnea pois. Ja sitten kun mulla oli tarkoitus niin kun ottaa se laite kotiin, niin mä en enää niin kun kokenut, että mulla on sitä ongelmaa sen nukkumisen kanssa ja kuorsaamisen ja näin poispäin. Ja sitten mä totesin, että eihän mä voi niinku tätä laitetta ottaa himaa, kun se pitää niin hirveätä meteliä ja näin poispäin. Ja mä jätin sen koko homman sitten sikseen. Ja vuosia meni, että 2019, niin mun nykyinen vaimoni, siis itse asiassa Olli Lindholm kuoli sinä vuonna. Ja sehän sairasi sitä uniapneaa. Niin, sehän oli muuten älytön huippu, tuli ihmisiä, jotka halusivat käydä sitä uniapnea tutkituttamassa ja niitä laitteita myytiin, tai siis annettiin niin kuin sairaaloista ihmisille käyttöön ennätysmäärä 2019, just se Olli Lindholmin kuoleman jälkeen. No itselläni kävi myös silleen, että sitten mä niin kuin vähän havahduin siihen, että mä oon oikeasti, niin kuin, mä oon siis niin väsynyt päivisin, ja mä, todella, siis mä kävin 6-7 kertaa yöllä vessassa pissalla, ja ne ei ollut mitään semmoisia lir, vaan ne oli semmoista niin kuin, mun saattoi paino pudota yön aikana 3 kiloa, että mun niin paljon lähti, niin kun, eli siis todennäköisesti mun munuaiset toimi, oli se niin kun ylikierroksilla, ja mun virtsaa eritty mun virtsarakkoon hirveästi, ja se uniapnea tavallaan teki tuhoaan siellä, ja mä sit hommasin sen laitteen vähän niin kuin mutkan kautta, kun mä kysyin yhden tutulta lääkäriltä, että minkälaiset jonot siinä on, niin lääkäri sanoi, että siinä on 1,5 vuoden jono saada se laite. No sit mä tein muutaman puhelun ja mä sain lainaan yhden laitteen. Ja sit seuraava vuonna mä ostin vielä itselleni uuden. Se maksoi semmonen lähemmäs 1,000 euroa se laite. Et mulla on niinku uniapnea todettu jo vuonna 2002, mutta 2019 mä vasta hommasin sen laitteen. Ja sen jälkeen mulla niinku elämä on siis kirkastunut ihan täysin. Et mä oon käyttänyt sitä laitetta ja mä nukun kuin pikku vauva. Ja en käy edes kertaakaan yöllä vessassa. Versus se 6-7 kertaa yöllä. Niissä on valtava vaikutus noilla laitteilla kyllä. Mun on pakko kysyä, kun eikö sullakin Toni ole uniapnea? On ja hyvin ja samankaltaiset kokemukset kuin Mika. Siis mulla on itsellään kanssa uniapnea, että siis mulla on uniapneakone. Mä sain se nyt se jonkun päivitetyn mallin, kun ne päivitty viime vuoden puolella. Mutta toi tuntuu, että toi ei oikein vörkis silleen mitä kuuluis. Ja mä joudun taistella sen maskin kanssa ihan helvetisti. Aiemman maskin kanssa ei ollut mitään. Minkälainen maski sulla on? Mulla on semmoinen niin kuin maski sulla? Mulla on semmoinen maski, kun se maski on kun on koko maski ollut aikaisemmin. Ja niitähän on tullut nyt 3. Pystytkö nukkua suu kiinni? Pystytkö hengittämään vaan nenän kautta? En. Mun on pakko hengittää niin kuin suun kautta. Et mulla on semmoinen nykyään... Sitten sä joudut käyttää sitä koko maskia? Ei, vaan nyt on tullut semmoinen päivitetty malli, että on nenänsiaraimille reijät. Että se tulee tähän nenänsiaraimien alle ja se antaa sieltä happea. Nenäviikset?
Joo, vähän niin kuin, jos se tulee tähän suun kohtaan, että sä pystyt suun kautta myös hengittämään, niin se ei tule, niin kuin, se ei tule koko, niin siitä on tullut sellainen päivitetty, että se on taas mulle ollut ystävällisempi, kun mulla aiheutti se koko maski hirveä ihottumaan, teki koko aika naamaa. Mutta mun oli pakko kysyä sulta, kun sä sanoit, että sä hommasit itsellesi, niin onko sulla se versio, että sä voit, että se on se langaton, että sä voit ottaa esimerkiksi matkoille messiin, vai pitääkö sulla oikeasti olla pistokepaikka? Kun niistähän on nyt tullut niitä langattomia versioita, ja niitä mä yritin kysellä, mutta niitä ei ole tullut vielä noihin, niin kuin, jos sä oot sen saanut niin kuin sairaalasta, niin siellä ei ole niitä langattomia versioita. Mä kattelin, se matkaversio. Mä kattelin, että se matkaversio on maksaa. Joo, se matkaversio maksaa. Se on ihan törkeen kallis, se maksaa 2,5 tonnia. 2,5 tonnia, kun se muistaakseni. Onko se 2,5 tonnia? Ei ole niin paljon. Ei ole niin paljon. Ei, mun mielestä se oli 1100 euroa. Se on jotain 1100-1200, okay. Mutta joo, sekään 1200. Ei ole mikään langaton, eli siellä joudut verkkovirralla sitä käyttää, että niihin ei ole niin pieniä tehokkaita akkuja. Tiedättekö, kun semmoinen normaali auton akku kestää pari, maksimissaan 3 yötä. Joo. Niin mullahan on siihen niin kuin se inverteri tai se jännitteen säädin tai se muun, niin mulla on ollut mökillä, kato, niin auton akku. Vanhojen miehen keskustelua jutellaan. Eikö mä mietin, jos haluaisi lähteä oikeasti jonnekin patikoimaan tai jonnekin, niin sä nyt kantaa tätä vitun generaattoria mukana kirjaimellisesti ja dieselkanisteriin. Mun serkku on kova patikoimaan, silloin aina toi generaattori mukana kuule, kun se menee tuolla. Joo, kuule Tuomo, meikäläinenkin oli viime kesänä niin saaressa mökillä viikon, niin ei auttanut käydä, kun kuule rannassa vaihtamassa akkua välillä. Sillä on aggregaatti mukana kuule mun serkulla ja se pistää sen kuule hurisemaan ja polttoainetta ja sillä päivän lataa sitä akkua. Miettikää nyt tätä, hei. Miettikää mihin vittu ihminen on niin kuin evoluutiolla mennyt, että ennen se oli luolamies ja nykyään se tarvii vittu aggregaatit sähkölaitteet, että se pystyy nukkua. Menikö tämä vähän väärään suuntaan nyt? Tämä meni vähän, mutta hei, keski-ikä oli ilmeisesti jotain 30 silloin, että täytyy aina muistaa, että pitäisi elää näin vanhaksi. Niin, mitä asioita, minkä takia se keski-ikä kasvaa? Niin. Timo, sulla on edes vielä kaikki. Niin, mä oon 20. Mä oon 20 edelleen. Ei mitään hätää. Ai luoja, mitkä keskustelut. Hei, haluatteko pelaa tänään vielä? Pelataanko tänään vai pelataanko ensi kerran? Mikäs Tonin aikataulu? Ihan sama, kyllä tässä on niin hyvin jauhataan paskaakin, että voi kyllä paskata pelit seuraavan kertaan mun puolesta. Niin munkin mielestä. Se ihan mukaan muuta. Tai ihan, jos haluatte pelata, niin kyllä mulle käy. No, mulla on semmoinen tietovisapeli, eli okay. Me innostuttiin tuosta 10 tonnista aikoinaan, kun tämä näyttävä 10 tonnille, niin mä loin semmoisen pelin kuin testotonni, ja mulla on tietovisapeli, jossa mä oon itse... Mä oon itse keksinyt kysymykset, ja ne on myös sen tasoiset ne kysymykset, että mä oon niin kuin, että ne on vähän silleen, mitä ne on. No, Mika itse pyysi, niin hauska juttu tässä pelissä, ja tätä mä en suunnitellut, mä en tiennyt, että Mika tulee, mutta yhden kysymyksen yksi vastaus vaihtoehdoista on Mika Nyyssölä. Voi vittu. Ja ihan sattumalta, tämä meni ihan sattumalta. Ja mä en keksinyt edes kysymystä. Tämä on kysymys, joka Melissa itse asiassa keksi. Voi ei. Okei, mä laitan Tuomolle tuli linkki. Tonille tuli linkki. Eli sun pitää ottaa Mika puhelin käyttöön. Tätä pelataan puhelimella. Okei. Meillä on 4 minuuttia aina aikaa vastata kysymykseen. Ja tässä on pisteetysränkkingi. Mitä nopeammin sä vastaat, niin saat enemmän pisteitä. Et jos sä haluat yrittää voittaa meidän tämänhetkisen mestarin, joka on Toni Kohonen, hän vastasi erittäin monen kysymykseen viimeksi oikein. Jos sä haluat yrittää päihittää, saada tittelivyön itsellesi, niin sit kannattaa vastata nopeasti. Mihin sä laitat kysymyksiä? Mä laitan sen linkin, linkin sulle tuohon Facebookiin. Joo. Niin otat puhelimella sit sen linkin, avaat ja tuut tuonne pelikenttään vaan. Laittaa rekordit päälle tuolta ja joo, nämä on vähän tämmöisiä sitten nämä kysymykset, että Niin, ne on kirjoittanut mies, joka ei osaa vieläkään lähettää tekstiviestejä kuin aikuiset, niin kuin tästä oli.
Oi sitten nähnyt vittu Mikan ilmeen, kun se katsoi, että vittu tää Jonne tässä. No. Okei. Okay. No, ehkä te näette tämän ilmeen vielä Mikassa kohta, kun se alkaa lukea näitä kysymyksiä. Sä, ei vittu, taas tää. Lueks mä ääneen vai? Ei, mä oon hostina tässä. Eli... Joo. Sitten päästäänkin intron pariin. Siirrytään testotonin pariin. No niin, aletaan pelaamaan. Tuo tulee hieman intro. Pitäisikö tehdä tässä jotain vielä? Ei. Sitten peli alkaa. Oh-oh. Sun pitää lukea ääneen sitten. Katsojatkin tietää, mistä on kysymys. Kyllä. Seuraavaksi on terveyteen liittyviä kysymyksiä. Meillä on monta eri kategoriaa tänään. Tosi monta eri kategoriaa. Nämä on mietoja kysymyksiä. Älä pelästy. Kuinka paljon testosterin propionaatti ja lääkeaineyhdistelmä Sustanon 250 pitää sisällään? A 20 mg, B 30 mg, C 40 mg vai D 50 mg? Meillä on yksi oikea vastaus. Kuka on sininen? Kuka on sininen? Mä en itse näe tästä vielä. Tsekataas. En tiennyt, kun on näyttänyt. Niin ei, no, ei, miten näistä olisi tietää? Mun mielestä tuossa on, väärä vastaus. Missä ihmisillä sijaitsee käpyrauhanen? A. Vatsassa. Kiveksissä. B. Aivoissa. C. Kaulassa. D. Kiveksissä. Hei, mulla oli oikein. Kaikki vastasi oikein. Aivoissa. Mikä se oli se oikein vastaus propionaatista? 30 mg. Mut niitä on erilaisia sekoitelmia, mutta mä katoin tämän nyt, olisiko se ollut Pfizerin. Elikkä, no joo, se oli joku vastiin. Mä en tiedä näistä mitään tällaisista, kun mennään tuonne. Ei me olla mitään farmaseutta, ei me olla lääkäreitä, mistä me voitaisiin tietää. Okei, eli tilannetta johtaa Tuomo. Mitä Tuomo tiesi? Se on molemmat oikein. Oho. Mikä on akromatopsia? Täydellinen värisokeus, kykemättömyys nähdä unia, hajuaistittomuus vai kuurous? Ihan meni arvote. Kaikki vastasi väärin, eli täydellinen värisokeus. Se on muuten mielenkiintoista. Mieti, sä näet oikeasti mustavalkoisen kaikkeen. Niin, mutta jos on täydellinen värisokeus, niin miten sinä voit nähdä mustaa ja valkoistakaan? No kai se on silloin mustavalkoinen. Ei siinä ole värejä. Miten sä näkee? Näinkö mustaa valkoinenkin on värejä? No niin. Ei ne ole värejä, kato. Siis onhan, mustahan on väri, koska siinä on kaikki värit yhdessä, niin, mutta... Niin. Joo. Okei. Okay. Yhdyn. Seuraavaksi on nussimiseen liittyviä kysymyksiä. Ei, tässä on just se, että... Virallisesti seuraavassa on pussimisen liittyvä. Sitten siellä on kaunisteltu joku kohta, niin kuin viimeksi oli. Ei kestä. No? Kuinka monta päivää nainen on hedelmällinen kuukaudessa? 1-3, 3-6, 7-9 vai 10? Kuinka monena päivänä kuukaudesta nainen voi tulla raskaaksi? Oikea mä laitoin väärin. Mä olen mikä sä... mä olisin sanonut kans Mika varmaan 7-9. Onko se 10 vai oikein? 3-6 on oikea vastaus. Oh, varmasti on joku joskus ollut teistä. Mä niin keskustelin tästä aiheesta. Niin voi olla. Ai, Tuomo on peli. Vaikka oikein meni niin kyllä. Oh no. Mutta hei, kuinka monia tuommoisia tulee mietittyä? Mitä, tieskö Tuomo vai? Tiesi. Tuomo tiesi. Tuomo oli striikki menossa. Tuomo menee hyvin nyt. Siis meni se mullakin oikein, mutta niin kuin, siis kuinka monesti tulee mietittyä? Mä mietin vähän liian. Onko sitä varmaan joskus nuorena tullut mietittyä, kun on ollut... Ei tollaista enää tässä iässä mietit. Sä mietit tota kysymystä.
silloin, kun sulla menee kortsu rikki väärän naisen kanssa, ja sit sä alat miettiä niitä todennäköisyyksiä, sillä okei, okay. Päivä, okei, 30% päivistä, okei, se on alle 30%, sit sä joi paljon alkoholia, okei, sä ehkä tipuu 20%. Ei Toni mieti sellaisia, kuule. Ei, mutta silloin niitä mietitään, silloin niitä mietitään. Ei Toni mieti, enkä minä mieti. No, mie mieti silloin vaan, että sehän luojan lahja, jos tulee. Ollaan kuule sellaisia tyhjiä patruunoja kaikki. No niin, seuraava. Seuraava. Minkä kanssa dendrofiliaa sairastavat ihmiset haluavat harrastaa seksiä? Hedelmien, nukkejen, puiden vai eläinten kanssa? Dendrofilia. En ole ikinä kuullutkaan. Kaksi oikeaa vastausta. Nyt päästään faktojen pariin. Ihan hyvä, että mä en tiennyt tätä. Mikä se oli se vastaus? Mä sanoin hedelmiä. Tuli Kai Green mieleen. Niin. Voisi olla niinku, esimerkiksi, niinku, on niitä puiden halaajia, niin tämä voisi olla niinku next. Oh. Niin. Halailu meni vähän liian pitkälle. Tuo huolestuttaa, että noin kaksi tiesi. No en tiedä, kun tässä on monesti, niin kun on katsonut näitä, kun nyt on eduskuntavaalit sun muita, niin kaikkien vihreiden ehdokkaiden listalla. No, mikä seuraavista olennoista nussii eniten? Citykani, leijona, Hugh Hefner vai Sanna Marin? Ei vittu, se on sanottu. No, ihan väärin. Ensimmäinen. Tosin ei Hugh Hefner enää kyllä nussi ketään, kun se on kuollut, mutta mä laitoin silti sen. Hugh Hefner tietenkin. Noi, ei. No niin, kuunnelkaa tätä nyt. Viimeisen hallituskauden aikana Sanna Marin on nussinut yli 5 miljoonaa suomalaista kirkkaassa päivänvalossa. Ah niin, tietysti. Sitä kyllä ihan... Sitten päästään eläimiin liittyviin kysymyksiin. Nämä eläinjutut on mun lemppareita. Nämä ei ole perversseja, mutta nämä on vaikeita. Mielenkiintoisia. Minkä väristä on virtahevon maito? Vaaleanpunaista, vaalean sinistä, keltaista vai valkoista? No väärinhän se meni. Ei vittu. Valkoista mä ajattelin, että se on niin kuin kaikki. Oikea vastaus on vaaleanpunaista. No olisi pitänyt itse sanoa, kun ne on vaaleanpunaisia muutenkin suurin piirtein. No joo. Se on herkullisen väristä. No, Vispipuuro. Kuinka paljon Afrikan norsu päivän mittaan syö? Kyllä se syö. Mitä aika paljon. 400 kiloa. Ja. Ei ollut. Mitä ihmettä? Oikea vastaus on noin 300 kiloa. No, mä mietin ekaksi sitä, mä ajattelin, että aika kyllä raju. Se syö enemmän. Se on hirveän määrä. Järkyttävä. Miettikää sitä ruoan. Niin miettikää nyt sitä 30 000 kaloria, niin ei ole mitään. Ei ole mitään. Oi, ja sekin koostuu minä herkuista. Norsu siellä on aloittaa alusta. Niin. Kuinka monta sydäntä mustekalalla on? 1, 2, 3 vai 4? Varmaan meni väärin, tietysti. Oikein! Yes. Oikea vastaus on 3 sydäntä. Yes. 1 pääsydän ja 2 kiduksiin verta pumppaavaa sydäntä. Vitsi, miettikää, kun podarillakin olisi 3. Niin. Joo, molemmilla hauiksella 1. Kela, mitkä hauispumpit voisi tulla sillä. Niin, sitten olisi, niin kuin, jos yksi pettäisi, niin olisi, oho, no mennäänpäs katselemaan, mikä on vialla. Ja... kuitenkin treenitehot 60% vielä. Joo, mutta sen takia meillä on 2 munuaista, että toisen voi paukuttaa paskaksi. Voi vitsit teidän juttuja. No niin. Sitten päästään maantiedon pariin. Tulla. Mikä kaupungin vaakuna kuvassa on? Rauman, Porvoon, Raaseporin vai Vihdin? Tämä on vaikea. Tämä on vitu. Kuka tietää vaakunoista? Mä tiedän vain yhden vaakunan. Ei mitään ajua. Ei. Väärin meni. Mä sanoin Raaseporin. Meillä on vaan Porvoa sillä, niin kuin ajattelin, että se olisi niin kuin pimppa vähän niin kuin kotiseutua. Mäkin ajattelin. Niin. Mulla oli ihan sama. Mä ajattelin ihan sama. Oliko, kellä tuli oikein? Ei, kukaan ei vastannut oikein. Oikea vastaus oli Rauman. No niin, tietysti. Ehkä. Mä voi olla, että mä oon laittanut jopa väärän vastauksen toi. Mä sanoin. Mä itsekään. Oi. Okei.
Scoreboardi on, Tuomo johtaa erittäin ronskilla pistemäärällä, 4897. Toni tulee heti kakkosen, 2951. Ja Miikalla menee ihan hyvin, nimittäin Mika, mä voin kertoa sulle, Pekka Kotipohja ei vastannut viimeksi yhteenkään kysymykseen oikein. Mulla niin kuin oli ainoastaan niin, sydämet ja kilpira, ei kun mikä se oli. Anna tuo mieltä. Mulla on 1976 pistettä, se on muuten mun syntymävuosi. Okei, nyt tulee helppo. Kuinka monta tähteä Amerikan lipussa on? 40, 45, 50, 55. Nyt jos joku vastaa väärin, niin... Ja varmaan vastaa väärin. Ei vittu, mä vastasin väärin. En onneksi. 50 lippua, ehkä jokaista osavaltio nähdään. Tietysti. Okei, Tuomo, ne alkaa ottaa kiinni. Tiedättekö, rupesin niinku miettimään, että oliko niitä osavaltioita 50 vai 52, mutta kun ei ollut 52. Siis, miksi? Miksi mulla on tuo sama? Miksi se 52? Varmaan jostain korttipakasta tai jostain. Mäkin muistin, että 52, mutta mä laitoin sen 50, kun se oli lähimpänä. No niin, samaa joo. Oliko ennen 52? Why do I remember there... Kuntaliitoksia. Tämä on tosi yleinen kysymys. Tässä oli, että miksi tässä, why do I remember there being 52 states in America? Tosi yleisesti googlattu kysymys. Katsotaan, mitä se sanoo. Eikö se sitten ole, niin kuin mäkin olin silleen, että hetkinen 52, mäkin muistan. Mäkin varmaan se 55 laitoin, kun mä muistin, että se olisi yli 50 ollut. Mutta toi 55 kuulosti niin jotenkin, niin kuin mä ajattelin, että meneeköhän oikein. Kun mä ajattelin, että se on jopa enemmän tuli alkuusaika. Johtuuko se jostain siitä, kun Alaska on niin kuin, miten se muuten hetkinen? No, tosi moni sanoi itse asiassa, ei kun tosi moni sanoi, että se johtuu varmaan tuosta korttipakasta jotenkin. Voisiko se olla? Mutta siis se on 50 oikeammasta. Niin. Joo, 50 oikeammasta, kyllä. Okei, siitä jatketaan no niin. Peliä. Kehonrakennus. No niin. Seuraavaksi kehonrakennukseen liittyviä kysymyksiä. Viimeinen osio. Minkä lihasryhmän Ronnie Coleman treenasi rintalihasten kanssa samassa treenissä? No voi jumankautta. Hauiksen, selän, ojentajat vai jalat? Vittu, tuon treeneen on tullut treenattua. Mä sanon hauis. Miksi tämä ei niinku mene eteenpäin tästä, kun painat sitä vaihtoehtoa? Se pitää suvi painaa sitä. Aha. Ei ollut oikein, se oli varmaan ojentajat. Ojentajat, se oli kolmijakoinen. Ronnie Coleman teki kolmijakoinen. Tämä on ihan hullua. Miettikää paljon se reenas. Se teki kolmijakosta 2 kertaa kropa läpi viikossa. Oikeasti. Minä laitoin tuon ojentajat. Se on ihan järkyttävä volyymi. Painoin niin kuin hauis ensin, mutta sitten minä vaihoisin tuohon ojentajan, niin se antoi partially correct. Okei, mikä sitten on oikein vastaan? Rupesin muistelemaan tuota, että se ojentajat se minun mielestä teki. Okei. Tuomo, Toni ottaa sua nyt kiinni. Nyt voi olla ratkaiseva viimeinen kysymys. No niin. Viimeinen kysymys kehonrakennukseen liittyvä. Let's go. Kuka voitti vuonna 2016 alle 80 kilon kehonrakennuksen Suomen mestaruuden? Jukka Nyyssölä, Mika Sihvonen vai Jani Pernell? Minä tiedän vastauksen. No niin, tiedät vastauksen. Vittu, minäkin no tiedän shit. Vastauksen. Vittu, minä vastasin väärin. Minä itse minä olen. No kuka voitti? Jukka Nyyssä. Jukka. Voitti. Tietysti. Tämä oli sillä hauska, että kaikki on vähän. Mitä Toni laittoi vastauksen? No, vittu, minä laittoin Mikaa siihen saatana. Ei, se oli edellisvuonna. No, sitten kun minä muistin, niin katsoin, kun minä en itse kisannut 2016, ja sitten minä rupesin muistelemaan, että kisasko niin kuin Jukka minun kanssa samaan aikaan 15, mutta sitten sehän oli Mika, kun meillä Mikan kanssa vielä oli yhteiskuvaakin joku otettiin lavaan takana. Luo, ja sä et muistanut. Ei saakeli, ei pystynyt. Meni vuodet vähän sekaisin. Taisi tuolla vierkkuun. Mä tulin kakkoseksi. Veist meikä poti. Eikö, minä olin kolmas. Elikkä... Minä olin kolmas, joo. Mä en saanut millään Tuomo kiinni enää tuonne. Tuomo veti hyvin. Tuomo veti oi, hyvin vitsi. Tänään. Paljon Tuomo veti pointseja. 5889. No, ihan tekemätön paikka. Ihan kirkas voitto. Tai kaksi. Ihan kaksi tota,
kysymystasolla ehkä enemmän. Että siinä tuli vähän enemmän pointseja, mutta... Onneksi olkoon, Tuomo Korhonen. Mä olin hyvällä korhonen. Mä vein sun pystin. Luovutan mestaruusyöni. Mä vein sen Tonilta nyt. Toni oli viimeksi. Joo, nyt lähti mestaruusvyö. Nyt me ruvetaan kamppaa. Mietin, kun tämä olisi ollut oikeasti niin kuin 10 tonnista tehty, että jokainen olisi joutunut selittämään niitä sanoja. Tuossa olisi ollut semmoinen lappia. Toni, mä yritin tehdä tuota. Mä yritin tehdä tuota, mutta kun me ei saada sitä IT oikein niin hyvin järjestettyä. Se oli se ongelma, että se, että me saataisiin toisille ihmisille pyörimään musiikit, että ne ei kuulisi, niin. Se olisi hirveä. Se IT menee tosi haastavaksi, varsinkin jos sä nyt rekordaat. Hei, mietiä, miten se oli alkuperäinen idea, mutta se oli... Mietiä, miten sen pystyy tekemään. No. Ne selitettävät... Siellä heität ne erikseen, niin kuin etukäteen, tiedätkö, WhatsAppilla. Ja sitten ne miettii vähän niitä selityksiä etukäteen, ja sitten siihen jälkeenpäin kato editoit tuohon niinku ruutuun sen sanan näkyviin. Sillä tavalla se onnistuu. Sitä pitää vielä miettiä. Sitten sinun pitää vaan hommata semmoinen samanlainen perukki kuin Riitta Väisäsellä. Semmoinen kikkara. Sitten otat samanlaiset meikit kuin Crystal Snowlla siinä nykyisessä kymppuussa. Joo, just näin se sanoi, että eikö Crystal Snow on nykyään Riitan paikalla? Kun otat sellaisen hattaramekon päälle. Riitta alkuperäinen legenda. Oh, no. Kristalli on pilannut se ohjelma. Ai se on pilannut se. On. Mä en ole yhtään ei sitä pysty katsoa. Hei, ei sitä oikein. Mähän saisin äänen muuntajankin. Mähän voin muuttaa mun äänen naisen ääneksi. Mä voin laittaa ne mekot ja kaikki päälle. Niin, kyllä mä varmaan toi tehdään. Hei, sä oot jo yhden kerran tehnyt sen siellä prasseissa, kun sä oot pukeutunut siellä. Mä tein sen 2 kertaa täällä. Sitä joutuu miettimäänkin oikeasti, kun tulee niitä sanoja, niin kun niinku selität niitä sille, että kaikki ei tiedä, mutta että yksi osaisi vastata oikein. Eikö sulla Timo Revennin housut siinä, kun sä pukeuduit naiseksi silloin jossain videolla, kun sä näytit? Housut repes, kun mä olin Pelle Hermannina täällä. Eikö niin olikin jo? Niin olikin. Tekee lapsille ilmapalloja ja kaikki tämmöisiä taiteilin. Niin se mun kassi repes. Miten kauan sulla kesti se sun se mega maraton-striit? 77 päivää. 77 päivää? Joo. Siis oliko se niinku jatkuvaa liveä siis? Joo. Ihan non-stoppina. Ainut stopit oli pari kertaa, kun meillä oli reissuja, ja sitten oltiin niin kun, paikassa, jossa ei ollut internetti, kun me mentiin kaupungista kaupunkiin, oli semmoista niin kun vuorta, niin siellä ei ollut nettiä, niin ne oli ainoat semmoiset, mutta siinä nyt oikein tapahtui, vaan nukuin ja muu ja vaan ajoi siinä, mutta ne oli niin ainoat stopit oikeastaan, että kyllä se kaikennäköistä tuli tehtyä. Ihan uskomatonta. Mä menen nykyään, kun mä menen keskustaa. Mä menen keskustaa tähän, niin jengi tulee sanoa, hei, sä oot se hampurilaistyyppi. Kun me otettiin 100 juustohampparia Mäkkärissä, me vaan annettiin 100 ilmasta juustohampparilaista, niin jengi meni ihan sekaisin. Nyt mä menen sinne kadulle, kaikki tunnistaa mut heti. Niin kuin, voi luo. Kyllä se kaikki. Ihan uskomaan. Ihan siis käsittämätön juttu tuommoinen. Ihan käsittämätön, että joku voi niin kuin heittäytyä noin pitkäksi aikaa niin kuin suoraan lähetykseen. Juteltiin Timon kanssa siitä niin etuukin. Timo kysyi, mitä hittoa se ottaa niin kuin saarelle mukaan? Että millä se voi pärjätä siellä niin kuin oikeasti niin kuin suunnittelijan survivor-kittiä? Että miten se tulisi enemmän hengittää? Toni sanoi oikeastaan parhaan jutun. Älä ota mitään. Makaat ja riippukeinossa vaan ja pössyttelet vähän pilveä ja oot vaan sillä, että älä liiku, älä syö. Oot vaan paastossa. Juot vettä ja suolaa ja makoilet vaan, otat sen lomana. Tuli paras vinkki, kun mä stressasin, että mitä mä saan kaloreita. Sitten Toni vaan sanoi, että mieti kuinka monta kertaa sä heittää sitä vitun vapaa sinne mereen, että saat joku pienen kalan ja sä poltat niin paljon kaloreita siinä kalastamisprosessissa siellä auringossa, kävellen, etsien kalapaikkoja, hermoillen, kompastuen, niin kuin, että se ei ole vörtti ikinä. Niin kuin sille lähtee, että jos sä saat kalaa jollain verkolla, niin sehän toimii hyvin, tai jollain rapuansoa, mitä käytin sitten. Niin, jos sä oot jonkun kookospähkinä jostain, niin kuin, tiedätkö, joka on tippunut, mutta niin, kyllähän nyt on selvä, niin vittu, heität vaan pitkälle ja hidastat omaa metaboliaa siinä ja tolleen. No, ja...
Timo, ehdottomasti pitänyt mennä siihen Suomen selviytyjät ohjelmaan. Sä olisit varmaan voittanut sen. Mieti, se olisi vaan hypännyt vittu riippumatto ja vittuillut muille ja polttanut pilveensä. Sen sieni siellä. Se olisi ollut niin hyvä. Mä olisin myös katsonut sitä ohjelmaa, jos sä olisit ollut siinä mukana. Ei sua sentään pyydetty siihen. Pyydettiinkö teitä muuten siihen gladiaattoriohjelmaan mukaan? Ei. Ei mua hirveästi haluta telkkariin. Mua pyydettiin siihen gladiaattoriin mukaan, mutta mä kieltäydyn, kun mä silloin tiesin jo vuodesta, mikä se oli, 92 vai minä vuonna, se oli se eka gladiaattorishow. Ja mä tunsin niitä tyyppejä, jotka siinä oli ollut mukana ja kuinka paljon ne oli kaikenlaisia loukkaantumisia saanut siinä, niin mä tiesin jo etukäteen, että tota, siellä tosi moni tulee saamaan jonkun vamman. Ja niinhän sitä tuli. Minna Pajulahti saanut jo, sillä repesi joku reisi ja Oona Tolppasella hajosi joku paikka. Ja Halmolla repesi, hauis katkesi. Ja... Eikä. Joo, sillähän lähti niin kuin tästä alhaalta. Se napsahti, kun se nappasi sitä toista kaveria niin kuin kiinni, tiedätkö, jostain suurin piirtein niin kuin kädestä joku. En tiedä, mikä se lajin nimi oli, missä ne laittaa niitä palloja niin kuin koriin. Ja joo, se vaan niin napsahti harmittomassa tilanteessa, niin sehän meni leikkuriin sitten. Niin minä mietin, tiedätkö, tota ihan samaa, että jos olisi sattunut niin, että olisi pyydetty tai pyydettäisiin, niin eihän siihen silloin ainakaan, että jos sulla on vielä niin kuin meinasit kilpailla, niin sehän on ihan äärimmäinen riski. On. Sitten Paulihan taisi olla siinä ihan kilpailijan roolissa. Oli vai? Oli, ja sillähän tuli takareiteen joku. Noniin. Se jäi kesken niin sen loukkaantumisen takia. Uskomatonta. Ei kehorakentajat, ei niitä kannata laittaa tai kehorakentajia ainakaan. Tai muutaan, jos sä oot kouluttanut sun kehon tekee jotain, niin sun kannattaa vaan pitää se siinä, koska ne sun voimat, räjähtävät voimat, mikä ikinä sun laji on, ne ylikorostuu väärässä paikassa toisessa lajissa ja tapahtuu loukkaantumisia. Sun keho ei ole rakennettu vuosikausia jo koulutettu tekemään tuota. Se on tehty jotain ihan muuta varten. Siinä se on hyvä, pysy siinä. Se on tosi yleinen. Esimerkiksi vittu minä, mä skeittasin nuorena, 60-kilosena. No, ymmärsin kantapään kautta, että se on vähän eri asia sitten, kun mä oon 110-kilonen. Kun se on 50 kiloa yhtäkkiä lisää painoa, niin kuin tuplat kehopainoa. Niin se tilanne oli vähän sitten eri. Ja 15 minuuttia mulla oli takkareisi poikki. Niin kuin eikä. Tai just, joo. Tai ei poikki, mutta revähti sille hematuomat. Mutta se on palautu kaikki ok, mutta ihan musta takareisi mulla. Se on muuten raju, kun James Hollingshead vetää vieläkin, ootteko kattonut pätkiä, kun se vetää niillä rullaluistimilla? Ei, no, voi herranjumala. Niin se vetää se jossain niinku skeittiparkissa vähän reiliä ja niin tota, tiedätkö, vähän hyppii pikkukikkailuun tai tuommoista. Niin kattelu, että voi viitti, tuossa se on hieno homma, kun tiedätkö, revähtää pahasti joku, katkee joku. Mutta kai sillä on tatsi päällä, kai se on tehnyt sillä koko ajan jossain mittakaavassa. Niin. Ei meidän podareiden kannattaa tehdä mieluummin just jotain pikkurooleja. Niin kuin meikäläinen oli maikkari pari spottimainoksessa, niin oli esittämässä itkevää miestä ja nauravaa viihdekatsojaa. Mitä tuollaisia pikkujuttuja on? Niin. Ja voi mennä siihen gladiaattoriin, voi tulla siihen introon mainokseen. Ja sille, kyllä. Joo, ei kyllä missään nimessä, ei missään nimessä. Olen minäkin tehnyt pienen roolin semmoisen nuorten sarjaan kuin hashtag lovemilla. Mä olin semmoinen arska kokki, joka tota, syötti hormoneja sille aivoille. Ai sä oot ollut siinä, ei jumma. Joka muuttui sitten semmoisiksi vihreäksi hulkiksi sen lopussa. Mä muistan Mikasta, mikä tämä klippi, kun sä sanoit jossain klipissä, kävelit rappusi alas ja sä puhuit jollekin jäille. Ja sä sanoit jotain, monster herra, mä oon niin innoissani tästä. Joku tällainen näyttämäkohta, joku. Oikeasti. Siis tosi vanha, tosi en vanha. Siis, en muista mitään. Tai jotain 2003 tai jotain. Joo, siis joku ihan hyvän klippi, mä vaan muistan. Nyt muistan. Kyse oli ton semmoinen kuin V-tyyli. Oli tota. Joo, just joku semmoinen, joo. Se koomikko. Mikä hemmetin Wikström se nyt oli, se Andre Wikström. Ja siinä oli tota näitä muitakin nykypäivän stand-up-koomikoita mukana siinä. Ja tota, me oltiin just kisattu Heinäsen Markuksen kanssa SM-kisoissa 2003. Ja meidät pyydettiin siihen showhun mukaan yhteen jaksoon. Ja me esitettiin tota, jotain
me oltiin jotain professoreita, jotka oli tullut just Yhdysvalloista Arnold Schwarzeneggerin kuvernöörin juhli, kun se oli saanut sen kuvernöörin paikan sinä vuonna, niin tota, me oltiin tultu suoraan sieltä lennolta Kaliforniasta ja siihen Andre Wikströmin ohjelmaan mukaan, ja sitten me treenattiin siellä, ja me pistettiin Andreenkin tekemään jotain vinopenkkiä siellä, ja sitten me tota, en mä muista mitä, kun sehän se ohjelmakonsepti oli semmoinen, että tota, se koko ohjelma oli sitä, että siihen valmistauduttiin siihen illan showhun. Ja sitten se ohjelma loppui siihen kohtaan, kun se illan show niin sanotusti alkoi. Ja sitä itse showta ei koskaan niin kuin näytetty, ja sitä ei tavallaan ollut. Mutta se koko sen sarjan tai ohjelman niin kuin hauskuus oli siinä, että Andre Wikström soittaa niille tuleville vieraille ja tapaa siellä lämpiössä ja sitten juttelee ja jotain kommelluksia tapahtuu. Ja sitten siellä oli just nämä kaksi tämmöistä jotain tutkija, professoria, kehonrakentajia, jotka siellä sitten niin kuin pisti tämän Andrein treenaamaan ja se oli ihan hajalla siellä ja tämmöistä. Se oli ihan hauska. Aika hyvin muista. Eks mikä ollut siinä niin tota Armanin jutussakin? Oli, joo. Joo, mä olin siinä ihan live showssakin mukana. Sitten me tehtiin semmoinen selkätreeni tota Majorsilla ja pistin Armani ihan sikakoville, se oli ihan hajalla. Ja sitten se oli hyvä, siinä jotain klippejä, mä muistan, kun siinä näytettiin, missä Arman oli silleen, että oi vitsit, mä oon ihan hajalla. Ja sitten se oli, että no, nyt me ollaan vasta lämmitelty. Ja sitten se oli, että ootko sä tosissas? No joo, joo. Ja se oli ihan loistava. Mä lopuksi vielä mä punnersin Armanilla penkissä. Se oli siinä käsien varassa. No, se loppui, putos mun päälle silleen, että niin kuin munat putos mun päähän. Se oli aivan loistava. Mä katsoin joku dokkari joskus Yleltä, joku kehonrakentajista kertova dokkari. Sä olet siinäkin, sulla oli joku pikku haastattelu siinä. Tultiin haastattelemaan sua salille. Joo, mitä? Joo, mä muistan. Mitä? Sä olit vähän tota, tukevammakos kunnossa, sit sulla oli se pystyfleda niin kuin, ja mä muistan. Tota, niin, hei, olisiko se ollut se kananmunajuttu? On varmaan ollut. Oliko se kananmunajuttu? Mä muistan, joo. Joo, mä se oli varmaan se kananmunajuttu. Joo. Sitten oli muuten se, joku ootas nyt, on se yksi haastattelu, missä Mika on siellä Kultsalla, se nainen haastattelu. Se, mikä tämä oli? Mikä se ohjelma oli? Se oli joku nuorten ohjelma, missä tämmöinen nuori haastattelija tyttö, siis tämmöisiä nuorten mikä hitsi se ohjelma? Vittu, kun mä olin niin nuori, mä katsoin niitä silloin. Kun mä olin sitä sukupolvea, kun katsoin sitä. Se oli joku Karuselli tai joku tämmöinen se ohjelman nimi. Ja tota, mua haastateltiin sitten siinä. Siis siinä oli vaan semmoisia henkilökuvia. Ja sitten me mentiin Kultsalle sen takia, kun mä olin siellä Kultsalla kisannut useasti. Niin sitten me oltiin siellä paikan päällä ja keskusteltiin tuosta bodaamisesta. Ja miten se on niin kuin vaikuttanut omaan elämään. Ja miten läsnä... Niin kuin, miten iso vaikutus sillä on niin kuin kaikkeen omaan elämään. Ja se oli ihan hauska kanssa. Kyllä se aika paljon itse asiassa nyt, kun jätkät muistaa tuommoisia vanhoja juttuja, niin mä en edes itse muistanut koko asioita. Että aika paljon ollut mukana tuolla TV-puolellakin. Että on ollut hauskoja keissejä, kun on ollut semmoisista niin kuin isommista tuotannoista mukana. Tuli mieleen se, kun muistelen, että kun nuoren kattonut Mika just, niin kun oli se Gymlogi se... Mikä se oli se tota, chili macaroni food corner? Tai se carbonara. Sitä kolme juustokermaa, vittu, kun Mika teki semmoisen reseptin Gymlogiin. Ja tiedätkö mitä, siinä on hyvä tarina? Se katosi hyllyistä. Se kirjaimellisesti se katosi. Näin ei löytynyt mistään siis, enää sitä kermasta. Tässä on hauska tarina, mitä tota, ei ole varmaan kerrottu koskaan. Niin tosiaan, kun me oltiin se jakso tehty, missä me käytettiin sitä kolme juuston valion kermaa, niin tota, se todellakin niin kuin loppui kaupoista. Ja ei mennyt kauankaan, niin valio otti Mikeen yhteyttä ja kysyi, että et me ollaan niin kuin, ilmeisesti, niin kuin, meitä on mainostettu tuossa teidän ohjelmassa netissä ja niiden... Kolme juuston kerman myynti oli kasvanut niin älyttömästi, että ne otti meihin yhteyttä ja sanoi, että tulisitteko te tekemään yhden jakson heidän niin kuin teollisuuskeittiön valion. Mä muistan sen jakson. Mä muistan. Ja tota, ne maksoi meille ihan rahaa siitä, että me laitettiin valion logot sinne ja me oltiin siellä. Ja sitten me tehtiin semmoisia piimäpannareita ja me vedettiin piimä siellä. Mä söin niitä, niin on syöty, kuule, mitä on tullut syöty.
Ihan uskomaton. Se oli meidän ensimmäinen niin sponssidiili, mitä me saatiin Miken kanssa, mistä tuli ihan rahaa. Minä muistan jotenkin, niin kuin, tiedätkö, hämärästi, että niin, silloin kun itse edes podannut, eikä se podaus niin kiinnostanut, mutta sitten kaverin kanssa katsottiin niitä teidän niitä emmet juttuja. Ja nämä oli juuri näitä ruokajuttuja, ja sitten saatettiin oikeasti tehdä vähän niitä samoja safkoja. Niin kuin, ja naurettiin vaan niiden videoille ja, niin tota, ja sitten tehtiin niitä samoja ruokia yhden kaverin kanssa pari kertaa. Että niin tota, ja mä en tiedä, onko sulla Mika. Sillä ei ollut niin kuin puntin nostosta, ei ollut itsellä niin kuin mitään kärryä edes vielä. Oikeasti. Joo, wow. Joo, kyllä. Kiekkoa taisin pelata vielä silloin. Niin just. Tuomo, mitä sun pitäisi? Olin sitä kysymässä, että onko sulla kuinka moni, kun mä muistan, kun itsekin tuli katsottua niitä MM-juttuja justiin, niin, tota, niin kun oli joku vanha video, mä muistan semmoisen videon, missä teillä soi musiikki kovaa, sitten vedätte röökiä, ja te heilutitte päitä sen musiikin tahtiin, ja sä näytät oikeasti, sä näytät ihan ketoselt siinä. Siis niinku ihan, siis sä oot niin hoikka. Ihan joo, sä oot niin hoikka, sä oot tosi hoikka poika, ja sä vedit röökiin vielä silloin. Saanko mä kertoa ketosesta hyvän tarinan? Joo. Mä en saisi kyllä varmaan kertoa. Saanko mä kertoa? Kerro. Joo. Tää ei kukaan näe tätä. Se yritti kovasti iskeä mun ex-vaimoakin vielä kaikki lisäksi. Kyllä. Se oli kävi se mun exän tota, kampaamossa asiakkaana, ja sillä oli kovasti se, oli kiinnostunut. Sitten mä muistan vielä hyvin, niin mun ex-maailma, kun se ketonenhan käy salilla ja treenasi kovaa, niin sitten se oli, exä sanoi silleen, että hei, haluatko sä mennä Mikan valmennukseen? Niin se oli suuttunut, se oli, en todellakaan sun ex-miehen valmennukseen menisi. Mutta kyllä näytätte vähän samalla. Tai ei, nyt ei niin Mikan näytä, mutta silloin se gymlogi, mä tiedän, koska mä oon miettinyt samaa kanssa. Teillä on joku se pystytukka ja se lukki, mikä Mikalla oli. Se oli tosi samankaltainen. Ketonen ei halunnut tulla mun valmennukseen. Vaikka mun se yritti rakentaa vähän samanlaista luukkia, että se voisi hurmata sen Mikan ex-vaimon. Ehkä. Siellä on myös mukituinen sellainen lyhyt kaveri. Niin. Tai sitten se voi olla silleen, että Ketonen yrittää olla Mika Nyyssälä, että se on yrittänyt aina olla Mika Nyyssälän näköinen, että jos se onkin toista perin. Ja nyt se suuttuu, kun puhutaan siitä. Pyydettiin mua mukaan siihen punttikomediaan. Oikeasti? Tota, joo, siis mä sain tota sen semmoisen skriptin, joka se pääosa esittäjä niin kuin selittää jotain, että mä oon se ja mä treenasin, vedin penkkiä 200 kilolla ja molemmat rintalihakset räjähti ja jotain tällaista. Mä en ole siis sitä leffaa nähnyt, mutta että mä luin sen skriptin, mikä mun olisi pitänyt videoida ja tehdä niinku semmoinen, mitä ne kutsuu niitä, että sä teet semmoisen esittelyvideon tai tämmöisen niinku koevideon itsestäsi. Mä luin sen skriptin ja vastasin vaan sinne, että mä en oikeasti tällaiseen lähde mukaan, jos tää teidän leffa on jotain tällaista. Niin kun se oli siis niin käsittämättömän karmea se teksti, mitä siis se oli semmoista, tiiäksä, että tuli heti mieleen semmoinen, että jos niin kuin kehonrakentajana haluaa tulla niin kuin julkisuuteen, ja mä oon yleensä aina ollut siis pääasiassa semmoisissa rooleissa, että mä oon niin kuin asiantuntija, että mä oon joku tämmöinen, joka treenauttaa jotain tai kertoo jonkun mielipiteen jotain. Mulla on hirveästi, mulla on kymmeniä juttuja, musta on Iltalehdessä, missä mä kerron aina oman mielipiteen jostain treenaamisesta. Niin sitten tämmöisen niin kuin, tavallaan näin yliampuva ja stereotypioita niin kuin lisäävä rooli tai kästäys, niin mä ajattelin heti, että tämä ei ole mun juttu ollenkaan lähteä tuollaiseen mukaan, koska siinä tavallaan tuodaan just vähän väärällä tavalla esille sitä kehorakennusta. Kehorakennusta, mikä mun mielestä on ihan harmillista. Ja tämä on just se, mitä niin, miksi pitää aina kehorakentaja olla sellainen pelle? Nimenomaan, se, niin kuin toi on kyllä hyvä. Niin se on vähän harmi. Niin mä olin pelle ennen kuin mä olin kehorakentaja. Varsinkin, jos niinku yritetään tehdä tyhmäksi tai niinku tämmöiset. Voihan olla niinku hauska tai tälleen, että siinähän ei ole niinku mitään, mutta sitten yritetään tehdä niinku yksinkertaiseksi tai tyhmäksi. Niin tuota, kyllähän se on niinku semmoinen, mistä tässä niinku yrittää varmaan, niinku, nämä kaikkihan elokuvathan sen tekee. Ja kyllä, mullekin tarjottiin joskus, mulle tarjottiin joku tämmöinen projekti, niin kuin mä hain johonkin tällaiseen projektiin, ja sitten mulle
ne oli kiinnostuneet musta ja sitten tarjosi mulle, että mä olisin esittänyt jotain venäläistä isokokoista kehorakentajaa Igori, joka menee ottaa vesiautomaatilta vettä ja se muki menee joka kerta rikki. Että se puristaa sen muki joka kerta voimalla rikki, että se olisi liittynyt jollain tavalla muovin säästämiseen ja sun muuhun. Niin tässä tulee taas se sama niin kuin, että kuinka niin kuin pidetään oikeasti niin kuin kehonrakentajia jälleen. Niin kuin, oltaisiin taas tuotu se esille, että vähän niin kuin tyhmänä. Joo. Viimeisin, mitä mä oon pyydetty mukaan, on Mr. Muscle -mainokseen. Siis se putken puhdistaja tai avaaja, Mr. Muscle. Joo, mä pyydettiin sen siihen mainokseen mukaan. Mutta en mä lähtenyt siihenkään mukaan, mä en jaksanut sitten koko hommaa. Mä oon pyydetty varmaan kymmeniä kertoja kaikenlaisiin projekteihin mukaan, mutta mä en jaksanut lähteä. Se oli oikeasti ihan hauska silloin. Siinä oli paljon muitakin niin kuin fitness-alan ihmisiä siinä DNA. Toimistopodarit mainottu. Mihin se, Mä muistan, joo. Se tuli, joo, se sitten, tuli yritysmainonnassa sitten, niin kuin, ja se on YouTubessa vieläkin on se mainos. Että se mitäs oli, kaikkea siinä oli mukana? Siinä oli niitä hankseja, eikö se ollut siinä mukana? Oli Uolevi oli siinä. Niin oli, joo. Sitten oli Kimmo, oli Niemen Kimmo. Joo. Stabolis, joo. Oli vai? Joo. Sitten oli se Nidi. Niin Nidi oli se nainen siinä oli kanssa. Ja sitten, no sekin niin, oli siinä. Joo, ja oli siellä vielä muutamia muitakin, että meillä oli Unskinkaan, meillä oli niinku vuorosanoja siinä. Ja se oli niinku, siinä? Se joo, siinä. Olin kanssa. Joo. Se oli hauska. Ja sitten muita, mitä nyt oli niissä Bisonimafia-elokuvissa, niissä oli moottoripyöräjengiläisenä. Siellä, joo, että, joo. En nyt tiedä, oliko niin se hyvä mainosta, mutta ei mainosta. Mutta ne on hauskoja tyyppejä ja se on niinku komediaa muuten. Eikö Mikko on niissä ollut mukana kanssa? Joo, Mikko on ollut samaan aikaan niissä, joo. Joo. Ja se taisi olla Suosivun Markkukin oli siinä viimeisimmässä. Ja. Totta. Ne on ihan Urskihan oli siinä jossain poliisi-tv, eikö mikä hitto se oli semmoinen väkivaltainen äijä, joka paini. Mä muuten muistan hauskan tarinan tästä Unskin roolista siinä, missä ne kaksi poliisi sitten yrittää taltuttaa sen siellä jossain pihalla. Joo, minä muistan kanssa. Joo. Joo. Niin Unski kertoi mulle, että että ne poliisit oikeasti niin kuin yritti kovilla otteilla, niin Unski sanoi, että hän testasi niiden voimia, että hän pisti tahallaan kovemmin hanttiin, että ei saanut sitä kaadettua tai jotenkin. Mä muistan, että sanoi, että se meni oikeasti melkein oikeaan käsirysyyn se koko homma, että se sanoi, että se pisti, se on seuraava kilpailuhenkinen toi Unski, että se sanoi, että hän pisti vähän kovempi hanttiin niille jätkille, niin ei ne ollutkaan ihan niin kuin just noin vaan kaatanut, kun iso kaveri hänkin. Joskus on jännä, semmoiseen niin kuin tuossa se oli joku mainos nyt tässä, niin kuin, se oli ei nyt, mutta edellisen joulun aikaa, ja se oli just joku tämmöinen, tiedätkö, City Marketin tai K-kaupan mainos, ja sitten yksi kaveri niin kuin kysyi, kun se kästäisi siihen porukkaan, että hei, että lähde siihen niin tuon reenikaverin kanssa, tuon Juutin Jarin kanssa, että tulkaa siihen, että niin pitää vähän niin kuin podaria esittää siinä ja tälleen, että 700 € saatte siitä niin kuin näppi, että niin tämmöistä, mutta vähän 700, että no, että niinku, että minkälainen rooli se niinku sitten on, että mitä sinne pitää esittää, ja sitten tänne, no, teidän pitäisi vähän niinku olla niinku siis pariskunta siinä, että niinku, sitten me nyt sanoin tälleen, että ei millään tavalla ole niinku homoja vastaan mitään, mutta emme kyllä leimaa nyt ottaa 700 €, ja tällainen. Se mainos, niin kuin, missä tälleen koputti niin kuin, se pikkupoika ovelle ja sitten siinä oli pipareita se tarjos. Eikä. Joo, ja sitten katsoin sitä mainosta, niin tuli se podari avaamaan oven, niin Nikkisen Mika. Hyvä kaveri, valmennettava. Se oli just katsoin sieltä näyttelykoulusta ja sieltä, niin sehän otti tietenkin roolit vastaan. Niin mä olen vähän piikitellyt jälkeenpäin, että se oli hyvä. Totta, mä en ottanut sitä. Joo, sanottiin silloin, naurettiin Jartsan kanssa vähän se, että ai hitto, Mikahan lähtikin rooliin sitten, mutta niin ei siinä mitään, eihän se niinku silleen, ei siinä nyt silleen niinku kukaan olisi kiinnittänyt edes huomioon, kuka siinä nyt on tai tälleen, mutta semmoiseen joskus
pyydettiin kanssa. Kyllä mutkin halutaan. Ja... Sireni Mike on yrittänyt 10 vuotta, että me oltaisiin tehty semmoinen Village People-kuvasarja, missä mä olisin nämä kaikki Village Peoplein hahmot, se moottoripyörän jätkä, jolla on se takapuoli tyyliin paljaa, niin mä sanoin, että mä en, niin kuin, jossain se raja menee, niin kuin, mä en tommoisiin niin kuin lähde mukaan. Et ehkä se sullakin meni se raja tuossa kohtaa. Että, no, siinä se pikkasen meni, niin kuin, että se vähän nuoleskeli sitä rajamaata siinä. Että. Vaikka taiteen eteen pitää kärsiä. Mutta siis sitten ymmärtää sen, että Mikallehan se taas oli semmoinen, kun hän kävi näyttelykoulun. Se on niin kuin, hyvä CV. Että se on kuitenkin, että pystyt niin kuin, näyttelemään niin kuin, tiedätkö, eri rooleja, niin kuin, niin, siis sehän, on, niin kuin, sehän on siihen tosi hyvä. Se on tosi hyvä. Oh. Nimenomaan. Ja, siis, itse asiassa toi on hyvä. Se on hyvä CV:ssä, silleen, joo, hommailukaan ei ole ongelma. Niin siis, mutta oikeasti ajatelkaa, siis mä en tiedä, oletteko te HBOlta kattonut sitä DC:n, missä tämä, sanokaa nyt tämä, Batman, Robin Hood, se Wonder Woman, Flash. Ei kun se on se. Mennätkö sitä John Cena, kun näyttelee siinä vai? John Cena on siinä se, mikä hitto se on se rooli. Suicide Squadin se yksi hahmo se. Niin. Sen, joo, mä tiedän. Mikä hitto se nyt sen. Mä en muista se hahmon nimeä, mutta tiedän, mitä se tarkoitat. Siis se on aivan poskettoman räävitön sarja, missä John Cena on. Ja siinä on niinku, siis se just niinku hauskasti tuo esille sitä, että niinku, se heittäytyy, siis se on välillä ihan munasilteen siinä ja tekee siis ihan mitä vaan siinä, itkee ja nauraa ja sillä on semmoinen lemmikki kotka, jonka kanssa juttelee ja siis se on ihan poskettoman hyvä näyttelijä, kun mä oon niitä aikaisempia leffoja nähnyt, missä se on ollut rooleissa ja se on aina ollut vähän silleen, että ne lihakset on ollut siinä se pääosassa, niin siis se on jotenkin jäänyt täysin näkemättä, että kuin hyvä näyttelijä se oikeasti on. Niin se, että tämä sarja, se tuo esiin sen näyttelijän taidot ihan poskettoman hyvin. Mä en ikinä uskon, että se on niin hyvä näyttelijä. Mikä sen nimi oli? Mä olen katsoa sitä. Mä tarvitsin just sarjaa. Mä en muista sitä. Mun täytyy kaivaa se. John Cena oli muuten, kun sä puhuit just tuosta näyttelijätaidosta. Niin. Mikä se leffa oli just, minkä mä katson? Olisiko tämä jopa ollut Netflixissä? Tosi hauska. Eikö se oli joku Travel Buddies tai Peacemaker on se sarja. Peacemaker on toi sarja, joo. Peacemaker. Joo. Vacation Friends. Joo. Tosi hauska, kannattaa katsoa. Tuutte repeilemaan. Okei, joo. Ketä siinä siis oli näyttää? Ketä siinä näyttää? Siinä on John Cena ja noita muita mä en itse asiassa tiedä, mutta John Cena on niinku siinä semmoinen niinku överi hauska hahmo. Se ei pääse loistaa siihen hyvin. Se kannattaa katsoa. Mä repeilin. Mun pitäisi pikkuhiljaa ruveta lopettelemaan kerjata. Joo, me ollaan tässä varmaan toista. Pari hommaa, 2 tuntia oltu. Mä penähti. Hyvä juttu. Eipä mitään. Toni voi hyppää pois, ei mitään. Katsellaan Toni. Mistä se mie painaa? Tarviiko mun tallentaa sitä jotenkin? Joo, jos jätät selaimen auki, vaan pistät hang up call, jos sellainen kohta löytyy. Jos ei muuta, niin painat kiinni. Osaankohan me semmoisia. Call settings. Mistähän me nyt painan tämän pois sitten? Sille, että tämä nyt ei häviä. Sä voit tulla jälkeenpäin lataa ja uploadaa sitä samalla tavalla. Eikä sulle vaan selaimen kotona. Jep, pistä katsella, moro. No niin, hei. Moi. Moro. Niin olet Mika sanomassa jotain? Niin mä siitä Peacemakerista, niin Timo, se oikeasti siis se on just niin sun makuun, mä voin kuvitella, koska se on siis niin härski, se on niin räävitön sarja, missä tää, se itse asiassa jatkuu suoraan siitä, mihin se edellinen leffa, missä John Cena kuolee, siis se Peacemakerhän... Ei saatana, kun kerroit, mä en ollut nähnyt sitä. Ei mitään. Mutta ei se oikeasti se ei kuolekaan, koska siis se löytyy... Pitääkö mun nähdä tämä elokuva? Pitääkö mun nähdä tätä elokuvaa? Ei ole mikään pakko nähdä sitä leffaa. Siis se leffa on löytyy sieltä nähdä? HBOlta. Mut mun on siis pakko teille. Se on ihan hauska se leffa. Se on se Suicide Squad 2. Mikä siis tämä Peacemaker jatkuu suoraan siitä. Eli se koko leffa loppuu siihen, että se talo romahtaa sen John Cenan hahmon päälle. Ja kaikki luulee, että se on kuollut. Mutta todellisuudessa se sit löydetäänkin sieltä niinku henkihieveri. Sitten se joutuu sairaalaan ja sit se rupeaa sieltä, niinku se pakenee sit sieltä loppujen lopuksi. Ja se semmoinen 10 jakso on ihan
Poskettoman härskisarja, mikä on siis superhauska ja tosi hyvä tarina siinä. Siis suosittelen ihan 10/10. Siis mun kävi silleen, että kello oli joku 11-12 työllä ja mä olin just menossa nukkumaan ja mä olin silleen, että mikä tää Peacemaker on? Mä luulin, että se oli leffa. Mä nyt katon sen tästä ennen kuin mä menen nukkumaan. Niin mä katoin 5 jaksoa, mä menin joskus 3 aikaa yöllä nukkumaan. Siis se oli niin poskettoma. Ja tiedätkö, kun sä yrität, kun toinen nukkuu vieressä siinä, sä yrität olla nauramatta ja sä oot silleen, voi vittu, voi tehdä. Siis se oli niin järjettömän hauskoja juttuja. Suosittelen HBO Maxilla. Mä heitän väliäkin. Kato sellainen sarja kuin Physical 100, eli Physical 100. Ihan vitun. Okay. Siis mulla kävi toi, että mä voin lopettaa kattomista. Mä katsoin 3 aamulla, mulla vitutti kuin yksi vielä. Joo, ja se mä menetin mun yöunet siihen. Mistä se Netflixissä. Netflixi. Okei. Okay. Tosi hyvä. Physical 100. Niin, mun on pakko yhtäkin lähteä. Tästä ihan just sanon tabbaa totani teille, että mä tiedän, että teistä molemmat tykkää, kun me puhuttiin viimeksi Timon kanssa noista sarjoista, ja Timo kysyi, että mikä on hyvä sarja. Mä en tiedä. Joo. Onko kummallakaan Amazon Prime, mutta on. Siellä on aivan, mä tiedän, että teistä molemmat tykkää, semmoinen sarja kuin The Boys. Se on tehty sarjakuvasta. Ootko? Eikö se ole ihan törkeä hyvä? Ihan sairaan. Siis siinä on hyvin samoja elementtejä kuin tässä Peacemakerissa. On, joo. Mä en ole Peacemakerin, mutta tiedän, että siinä on sama vähän niin kuin periaate. Boys on tosi härski. Joo, ja Boysistahan tulee nyt vissiin. Tänä vuonna pitäisi tulla taas kesäläksi on uusi kausi. Se 4. kausi vai? Joo. Okei, se loistavaa. Loistavaa. Kyllä. Siinä on se, mikä se on, se Homelander. Kyllä. Aivan loistavaa. Siis millään se siis... Millainen se on? Siis onko se komedia enemmän vai... Se on semmoista niinku tosi... Siis aivan raakaa. Niin, siinä on niinku supersankarit, joita kaikki rakastaa, mutta todellisuudessa ne on niinku niin kaikkea muuta kuin hyviä ihmisiä. Ja sitten siinä on semmoinen pieni ryhmä ihmisiä, jotka haluaa paljastaa, että ne ei olekaan mitään hyviksiä, vaan ne on oikeasti pahiksia. Se on hyvälle. Ja siis se on semmoista kilpilimättöä kirjaimellisesti. Ei kertoa sen enempää, mutta se on tosi hyvä. Mutta siis kilpilimättöä, siis semmoista oikeasti. Mikä se kilpiliohjaaja on? Niin se on vähän niin kuin samanlaista. Tarantino kaltainen sarja. Kyllä. Ja siinä on siis tosi härskiä se huumori. Siis siinä just niin kuin räjähtää päitä ja jengi kuolee. Ja ne on siis ihan kauheita hirviöitä, ne kaikki supersankarit siinä. On, ja, on. Se on loistava. Tämä voisi tehdä saman, mutta politiikoista. Kyllä. Hirveet käärmeen oikeasti. Kyllä. Aivan loistava. Siinä on kaksi aivan loistavaa sarjaa. Katsojillekin siellä kotona, niin suosittelen näitä molempia. Aivan loistava. Joo, pistetään vaan poikki tässä. Meillä on yli pari tuntia. Tuomo ja Mika jää ihan pariksi minuutiksi tähän vaan vielä. Kiitokset yleisölle. Käykää tsekkaa Mikon verkkosivu, löytyy description boxista ja nähdään seuraava jakson parissa.